vieraana on Teemu Pauha. Teemu Pauha on psykologi ja tutkija. Ja tänään puhutaan vähän siitä, millaisia tutkimuksia Teemu on tehnyt. Muun muassa muslimin nuorten identiteetti Suomessa on aika keskeinen aihe. Jos nämä aiheet kiinnostaa, niin jää ihmeessä kuuntelemaan. Päivän vieras Teemu ei ole, tietää kyllä mikä on Zamzam-vesi, mutta ei ole ikinä päässyt maistaa tai ei ole tullut vaan sellaista tilannetta, että pääsisi maistaa, niin katsotaan, käännyt muslimiksi, jos sä juot. No niin, kokeillaan. Mielenkiinnolla odotan. Jännityksellä odotamme. Tää on sitä itteensä. Make a wish. Saksen sanoa, mitä toivo. Ei, mutta yleensä muslimit... Yleisesti kaikki muslimit niin kuin uskoo siihen, että jos on varsinkin kipeä, nyt kun on koronavirus liikkeellä, niin jengin pitäisi ehkä desinfioida käteensä Zamzamilla pyhävedellä ja juoda tota. Näin, mutta siis siinä varmasti toimii placebo-efekti. Me muslimit pidetään kuitenkin sitä niin kuin pyhänä vetenä ja merkittävänä asiana. Mutta. No miltä maistuu? No ainakaan äkkiseltään maussa mä... Tässä me ketään semmoinen sokkotastingi, että ottaa toisen lasi Zamzam vettä ja toiseen sitten kraanavettä ja katsoa, erottuuko niin makua. Mutta vielä en havaitse mitään erityistä vaikutusta, mutta saa nähdä. Katsotaan tässä ilmaantuuko koronaoireita. Korona lähtee pois tai tulee. Kyllä. Riippuen siitä. Mutta hei, tosiaan mennään päivän aiheeseen. Tänään meillä on vieraana Teemu Pauha. Ja Teemu Pauha, no, esittele ittees tai kerro vähän tutkija. Mä esitän sen verran, että... Teemu on tutkija. Kerro vähän itse, mitä tutkit tai oot tutkinut. Joo, mä itse kutsun itseäni ennen kaikkea uskonnon sosiaalipsykologiksi. Et mä oon ihan ensimmäistä taustalta psykologi ja kiinnostuin sitten psykologian opintojen myötä uskonnoista. Et uskonnoissa kuitenkin on aika paljon psykologisesti kiinnostavia ilmiöitä. Kaikki uskonnolliset kokemukset ja näyt ja kääntymykset ja transsit ja vaikka... kielillä puhumiset ja kaikki tämmöiset ilmiöt, mitä ehkä niin kuin ennen kaikkea uskontojen piirissä esiintyy, mutta ei niin paljon sitten muualla, niin kiinnostin nimenomaan niin psykologina kaikki tämmöiset. Ja mä päädyin sitten, halusin perehtyä siihen lisää, niin sitten päädyin kanssa uskontotiedettä opiskelemaan. Mulla alun perin mä olin ihan yleisesti kiinnostunut niin kuin uskonnosta psykologisena ilmiönä, mutta sitten päädyin ensin gradun myötä tutkimaan ennen kaikkea niin kuin nuori muslimeita. Mä tein gradun psykologiaa noiden nuorten muslimien kansallisista uskonnollisista identiteeteistä ja niiden yhteyksistä psyykkiseen hyvinvointiin. Ja sitten mä oikeastaan kiinnostuin siitä teemasta niin paljon enemmän, että mä päätin tässä sitten väitöskirjankin. Ja mä tein väitöskirjan, se oli niin kuin uskontotieteen ja sosiaalipsykologian yhteisohjauksessa valmistui 2 vuotta sitten väittelin. Ja nyt mä olen sitten tutkijatohtorina Helsingin yliopistolla. Tutkin edelleen. Edelleen on keskittynyt ennen kaikkea islamiin liittyviä aiheisiin, mitä tutkin. Ja sulla oli mukava uutinen. Joo. Droppaa sen tähän. Joo, tosiaan. Mä eilen tuli sellainen tieto, että syksyllä, nyt elokuun alusta sitten aloitan islamilaisen teologian yliopiston lehtorina Helsingin yliopistossa. Onneksi olkoon. Kiitos, se on ja tosi hauskaa. Ja mun pitää sanoa, että on ilo nähdä sun kaltaisia ihmisiä, jotka niinku representaa. Kuitenkin se on mun uskonto tai uskomukset, mitä sä representaat, mutta mä koen, että me ollaan hyvissä käsissä. No kiitos, se on kiva kuulla, se on tosi kiva kuulla. Joo, mä odotan sitä innolla, että siinä tällä hetkellä mun tutkijan tohtori Pesti on hyvin vahvasti semmoinen niin kuin tutkimuspainotteen, että mä kirjoitan tutkimusta paljon ja mä opetan paljon vähemmän, että sitten syksystä alkaen täytyy sitten opettaa paljon enemmän, mutta ne on tosi kiinnostavia aiheita, mitä pääsee opettamaan. Joo, ja sitten mä oon itse niinku todella kiinnostunut uskonnossa, että se on ollut ja on iso osa mun identiteettiä tämän päivän, niinku, tai mä toivoisin, että me päästään myös tänään puhumaan identiteeteistä ja niiden niinku merkityksestä. Niin kuin kaikille ihmisille ja sitten myös niin kuin ehkä enemmän myös voidaan puhua niin kuin mitä nuoret muslimit kokee tai mitä sä oot saanut niin kuin selville sun tutkimuksen kautta ja niin edelleen. Mutta sellainen kysymys tähän alkuun, että muuttuiko sulla, mikä oli ehkä semmoinen isoin havahdus
islamin uskonnon, tai siis ensinnäkin sua kiinnosti tosi paljon, niin kuin mitä mä ymmärsin, uskonnolliset ilmiöt, koska ne on ilmiöitä, ne on kokemuksia, mitä ihmiset kokee läpi. Jotain tapahtuu ihmisen sisällä, kun käy siinä transsissa tai siinä uskonnollisessa kokemuksessa ja niin edelleen, mikä aiheena itsessään on tosi mielenkiintoinen. Mutta sitten sä kiinnostuit niistä ja sitten miten toi islam, että miten sä päädyit siihen? Joo, toi on itse asiassa hyvä kysymys. se alun perin tapahtui siinä mielessä puolivahingossa. Hyvät keksinnät aina tapahtuu. Joo, kyllä. Mä siis etsin, silloin mä olin Jyväskylässä, opiskelin psykologiaa ja mä etin sieltä sitten itselleni graduohjaaja. Ja psykologiassa on vahvasti semmoinen perinne, että gradut tehdään tutkimusryhmään, sen tutkimusryhmän antamasta aiheesta. Ja Jyväskylässä ei sitten ollut, niin kuin ei tällä puolella Atlanttia oikein psykologian piirissä muutenkaan, niin ei ole psykologian oppiaineessa ei harrasteta uskonnon tutkimusta. Siihen on tällaisia pitkällisiä historiallisia syitä. Ja sen takia niin kun mä tiesin, että mulla on hankalaa löytää sieltä ohjaajaa, joka olisi kiinnostunut niin kun ohjaan uskontoon liittyvän gradun. Ja sitten mä ajattelin vähän tälleen ehkä opportunistisesti, että me elettiin jo silloin syyskuun 11. jälkeistä aikaa, että islamiin liittyvät teemat oli tosi paljon otsikoissa ja käytiin jotenkin niin kuin islamin ehkä se niin kuin diskurssi islamiin. Miten nähtiin islam ennen 9/11 ja sitten sen jälkeen muuttui tosi paljon. Muuttui ja näkyy. Ennen se oli ehkä semmoista eksotiikkaa. Joo, ja sitten islamista tuli vähän niin kuin uhka. Ja ehkä sen takia mä ajattelin, että jos mä lähden tutkiin tällaista teemaa kuin kansalliset identiteetit, uskonnolliset identiteetit ja yhteys psyykkiseen hyvinvointiin, niin se on semmoinen teema, että joku ohjaaja siihen tarttuu, vaikka se ei hänen niin oma aihetta olisikaan. Ja siihen sitten tarttuikin yksi ohjaaja. Että mä sain itse asiassa kehitysneuropsykologian professorin ohjaa mun gradua. Ja sitten jos mä saan lisää, niin että toi oli tosi edellä kävijä, tai semmoinen niin kuin foreseeing, että nytten toi on tosi hot topic, jos sä mietit, siihen aikaan ei puhuttu, koska mä olin silloin 10B, mutta sitten kun tuosta alettiin puhua, niin mä olin jo 20B. Ja silloin niin kun puhuttiin just ISIS alkoi ja kaikki tällaiset, ja sitten puhuttiin, kokeeko muslimit olevan suomalaisia vai muslimeita, tai mikä se juttu on. Mutta anyway, kelaa, että kuinka hyvin sä osuit niin kun oikeaan aiheeseen. Joo. Ja sitten se juttu, mikä oikeastaan sai mut kiinnostua, et mä en tosiaan alun perin, mä kiinnostin uskonnot yleisesti psyykkisenä ilmiönä ja ei mitenkään erityisesti islam, mutta sitten semmoinen niin kuin kokemus, mikä mulla tuli, mä sen gradun aineiston siis keräsin niin, että mä kävin läpi kaikki Helsingin kaupungin suomenkieliset peruskoulut, jossa on islamin opetuksen ryhmiä ja soitin kaikkiin ja kysyin, että voinko mä tulla kerään sieltä tämmöistä niin kuin hyvin klassista psykologian lomakekyselyä, mistä psykologit paljon tykkää. Ja mulla sitten kävin edes luokissa ja mulla oli semmoinen kyselylomake, missä oli sitten tällaisia aika perinteisiä kysymyksiä. Ne oli yhdessä tämmöistä identiteettimittarista muokattuja, että siinä oli tämmöisiä väitteitä, kun olen iloinen siitä, että olen suomalainen asteikolla 1-4, kuinka samaa mieltä olet 1, täysin eri mieltä, 4, täysin samaa mieltä. Ja olen iloinen siitä, että olen suomalainen ja näin poispäin. Ja se, mikä mulle jäi sitten mieleen, oli se, että tuntui, että melkein joka luokassa, missä mä kävin, siellä oli joku semmoinen nuori, joka kysy multa, yleensä täydellisellä suomen kielellä, että hei, että mitä mä voin laittaa tähän, kun mä oon suomalainen. Ja mä rupesin sitten miettimään, että kun ne nuoret oli tyypillisesti sellaisia, jotka oli syntynyt Suomessa, sellainen koko elämänsä Suomessa, puhu täydellistä suomea oletettavasti ja suomen kansalaisen, niin mulla on jotenkin ollut semmoinen ajatus, että hyvänen aika, että oothan sä nyt yhtä suomalainen kuin minä. Että se oli ollut se mun näkemys, mutta se ei selvästikään vastannut näiden nuorten omaa kokemusta. Niin mä rupesin sitten miettimään, että ajattelenko mä tämän niin kuin suomalaisuuden jotenkin vähän liian yksioikoisesti. Että onko se sitten vähän semmoinen monimutkaisempi asia kuin mitä mä oon itse ajatellut. Ja mutta kun monesti on sitten kysytty, että mikä ajaa tällaisen niin kuin ei-muslimin, ei-maahanmuuttotaustaisen, hyvin stereotyyppisen suomalaisen valkohiuksisen tutkimaan maahanmuuttajataustaisia muslimeita, niin mä oon monesti sanonut, että itse asiassa ei mun väitöskirja, mitä mä sen ajattelen, niin ei se ole niinkään islamista, vaan se on aika paljon itse asiassa suomalaisuudesta. Se on mun yritystä ymmärtää, että mistä me puhutaan silloin, kun me puhutaan suomalaisuudesta ja miten se esimerkiksi linkittyy uskontoon. Mutta mä voin hyvin helposti samaistua siihen, että jos mä olisin saanut ala-asteella
kyselylomakkeen, missä kysyttäisiin just tollaisia kysymyksiä, niin toi olisi ehkä ensimmäinen kysymys silleen, että hei, ei, en mä ole suomalainen. Mm. Ja vaikka mulle niin kuin kollegat, kun luokkatoverit ehkä sanoi silloin nuorempana, että hei, ootko syntynyt Suomessa? Mä oon silleen, joo. No sitten sähän oot suomalainen, mutta siinä tulee just se, mistä me puhuttiin siinä Turussa, kun me oltiin siinä Islamia minä-näyttelyssä, missä sä puhut just siitä, että kun tarpeeksi moni kyseenalaistaa jotain asiaa, niin sit sä alat kyseenalaistaa sitä, että kuulut sä tai omistat sä sen identiteetin sittenkään. Joo, ja nimenomaan, ja tää on ehkä se niinku, mun mielestä se iso oppimiskokemus, mikä mulla tapahtui vaikka ton väitöskirjaprosessin myötä, niin oli havahtuminen siihen, että se oli minä, joka olin ajatellut sen suomalaisuuden yksioikoisesti. Koska mun suomalaisuutta just sen takia, koska mä olen näin stereotyyppisen oloinen, monella tapaa stereotyyppinen suomalainen, tai ainakin tarpeeksi lähellä semmoista jotain suomalaisuuden, mitä sosiaalipsykologit sanoo prototyypiksi, niin mun suomalaisuutta ei ikinä kyseenalaistettu. Niin sen takia mun on ollut tavallaan etuoikeus ajatella olla myös itse koskaan kyseenalaistamatta sitä ja ajatella se jotenkin aika naivin suoraviivaisesti. Ja se oli mulle niin kuin havahtuminen siihen, että suomalaisuus on itse asiassa paljon epämääräisempi tämmöinen niin kuin kategoria kuin mitä mä olin kuvitellutkaan. Mitä sä kuvittelit ennen sitä ja mitä se sun mielestä muokkautui? Eli no, before and after, vähän niin kuin gymillä, tiedätkö? Joo. Mulla se varmaan oli ennen sitä, oli ennen kaikkea. Musta tuntuu, että mä en ollut kauheasti ajatellut koko juttu. Just se, mikä kertoo sitä, että mun ei ollut ikinä tarvinnut. Sitä ei ollut ikinä haastettu, sitä ei ollut ikinä kysellistä. Mulla oli kerrottu koko elämäni, että mä oon suomalainen, eikä mun ollut ikinä tarvinnut miettiä sitä kummemmin. Jos mulla olisi pistetty miettimään sitä, niin mä veikkaan, että mä olisin silloin palauttanut se jotenkin kansallisuuteen. Että jos sulla on Suomen passi, sä oot suomalainen. That's it. Että tavallaan niin kuin tämmöinen juridinen suomalaisuus. Mä veikkaan, että mä olisin ennen kaikkea palauttanut sen siihen. Mutta se, mitä mä nykyään ajattelen, se on se, että no, niin kuin mä kanssa siellä Turussa sanoin, että tämän koko prosessin jälkeen niin mä en tiedä, mitä on suomalaisuus. Tai siis se on kauhean epämääräinen käsite sen takia, että yhtäältä se on, niin kuin, se on juridisesti kauhean selvä. Onko sulla Suomen passi vai ei, siis passikansalaisuus. Niin, että se on juridisesti kauhean selvä, mutta kun se ei palaudu pelkästään siihen, vaan meillä on, kun me käytetään sanaa suomalainen, ei me puhuta passista yleensä, vaan me puhutaan sitten semmoisesta niin kuin epämääräisistä mielikuvista, mitkä liittyy siihen, että mitä kaikkea suomalaisuus voi olla. Tietynlainen heimo, mihin kuuluu. Joo, semmoinen niin kuin noi, ei välttämättä ehkä siinä mielessä niin heimo, että kaikilla on tietyt jutut, vaan semmoinen tietynlainen ryhmä, joukko, mihin kuuluu. Yhteiskuntatieteilijät tykkää käyttää kansallisuuksista semmoista termiä kuin kuvitteellinen yhteisö, mikä on siis kuvitteellinen siinä mielessä, että kukaan ei tunne kaikkia suomalaisia. Jokainen voi tuntea ainoastaan niin kuin murto-osan suomalaisista, mutta meillä on silti niin kuin joku semmoinen mielikuva, että me kuulutaan yhteen niiden kaikkien 5 miljoonan plus kanssa jotenkin tällaiseen yhteiseen porukkaan. Sitten meillä on mielikuvia, että mikä sitä porukkaa yhdistää. No, me voitettiin, huomatkaa, me voitettiin Läkkän MM-kisat, niin ja eihän kaikki tunne toisiaan, mutta silti kaikki halas siellä ja joku yhdisti heitä. Ja se oli se suomalaisuus, Suomen joukkue voitti. Niin se on ehkä just sitä. Se on sitä kuvitteellista, mitä sanotaan kuvitteelliseksi yhteisöksi, minkä aina yhteiskuntatieteilijät tykkää lisätä siihen, että kuvitteellinen yhteisö ei tarkoita mielikuvitusyhteisöä, että se ei tarkoita sitä, että se ei olisi, että se on todellinen yhteisö siinä mielessä, että sen jälkeen, kun, että me ajatellaan, että meillä on semmoinen se kuin suomalaisuus, niin sillä on todellisia seurauksia, että sen jälkeen me koetaan yhteenkuuluvuutta ja halataan toisia kadulla, kun voitetaan Lätkä MM-kisat ja muuta, että se vaikuttaa maailmassa, vaikka se syntyy ennen kaikkea mielikuvissa. Et vähän sama asia, mitä mä oon ymmärtänyt, että mitä jotkut on puhunut, siis esimerkiksi niin kuin rahan suhteen, että tavallaan se, että rahalle pienellä paperin palalla on jotain arvoa, niin sehän on periaatteessa vaan niin kuin, se arvo syntyy ihmisten mielikuvista, että eihän sillä niin kuin paperin palalla itsessään, se on pelkästään sen paperin väärin. Se tarina periaatteessa, joo, mihin ihmiset uskoo, niin se tekee siitä, se antaa sen merkityksen. Se tekee siitä todellisen, se tekee siitä todellisen, ja sen jälkeen, kun siihen uskotaan, niin sen jälkeen sillä on täysin todellisia seurauksia. Et sen takia, että mä menen kauppaan ja annan sinne paperilapun, ja koska se kassamyyjä uskoo myös, että sillä paperilapulla on isompi arvo kuin pelkästään sen paperin painon väärti, niin sen takia mä saan sillä paperilapulla sille leipää. Että vaikka se arvo,
mikä sille annetaan, syntyy siellä mielikuvissa, niin sillä on todellisia seurauksia. Ihan samalla tavalla, että vaikka suomalaisuus, kun mä sen ymmärrän, se on ennen kaikkea niin kuin syntyy ihmisten mielikuvissa, niin sitä on kuitenkin todellisia seurauksia ihmisille. No sä aluksi kuitenkin tuossa tutkimuksessa sä kävit niin kyselylomakkeella läpi. Mitä sitten tapahtui? Jatkuuko se? Tai se ei ollut varmaan sun ainoa tapa hoitaa tota. Sen jälkeen, kun mä rupesin tekemään väitöskirjaa, niin mä tosiaan huomasin, että mä olin havahtunut siihen, että suomalaisuus on monimutkaisempi ilmiö kuin mitä mä olin ajatellutkaan. Ja mua rupesikin kiinnostamaan itse asiassa ennen kaikkea niin kuin suomalaisuuteen liitetyt merkitykset. Mm. Et mistä puhutaan, kun puhutaan suomalaisuudesta, minkä näköisiä asioita siihen suomalaisuuteen yhdistetään. Ja tällaiset niin kuin merkityksen tutkimus niin on tyypillisesti semmoista, mihin tällaiset perinteiset psykologian lomakekyselyt 1-4 asteikkoineen niin soveltuu pikkasen huonosti. Niin, mä mietin vähän samalla tavalla. Että ne mahdollistaa niin kuin hypoteesien testaamisen, että silloin kun sulla on joku oletus siitä, mitä tulet löytämään, niin silloin tällainen niin kuin lomakekysely, missä on valmiiksi sanottu vastausvaihtoehdot, voi toimia, koska sä tiedät, mitä oletat, sä tiedät, mitä sä haluat kysyä, että sä selvität, että pitääkö se oletus paikkansa. Mutta kun mä havahduin siihen, että mä en ymmärräkään, mitä suomalaisuudella tarkoitetaan, niin mulla ei ollut mitään semmoista hypoteesia, mitä lähteä testaamaan. Niin mä halusin lähteä jotenkin puhtaalta pöydältä selvittää, että okei, nämä mun tutkimaan ne nuoret muslimit siellä koulussa, ei koe itseasiassa suomalaisiksi. Mitä ne sitten tarkoittaa sillä suomalaisuudella? Ja mä aloitin sillä lailla, mä olin siinä jo graduvaiheessa. Mä en itse asiassa alun perin muista, miksi mä sen sinne olen laittanut ja mitä intuitiota se oli, mutta mä olin iloinen, että mä olen laittanut. Mä nimittäin olen laittanut graduvaiheessa jo sen yhden semmoisen avoimen kysymyksen, mitä mä en analysoinut sinne mun gradussa ollenkaan. Ja se tehtäväanto meni jotenkin niin, että kuvittele, että kirjoitat kirjeen niin kuin kuvitteelliselle muslimiystävälle, joka asuu muslimimaassa, joka ei koskaan käynyt Suomessa eikä tiedä Suomesta yhtään mitään, mutta on nyt tulossa käymään Suomessa ja haluaa sitä varten tietää, että minkälaista asua nuorena muslimina Suomessa, niin mitä sä kertoisit tällaiselle ystävälle. Tämä oli siis se tehtäväanto ja mä sitten väitöskirjan ensimmäisessä, mä tein siis artikkeli väitöskirjan, se empiirinen osuus siinä koostui 3 eri artikkelista, joka ensimmäinen sitten lähti siitä, että mä analysoin näitä kirjeitä, mitä oli kirjoitettu. Sitten sen jälkeen... Haluatko kertoa vähän se tästä, koska mua kiinnostaa. Joo, mitä jengi kirjoitti? No siis, mä sain semmoiset 200 kirjettä suunnilleen vähän risaat, että ne, vähän päälle. Että ne oli, vaihteli tosi paljon pituudelta, jotkut oli ihan muutamia sanoja, jotkut oli kirjoittanut tiivist käsialat ihan sivun paperin täyteen. Mutta se, että mitä niissä semmoisia isoja yleisiä teemoja oli jotenkin, että Suomesta ja suomalaisuudesta puhuttiin silleen niin kuin kahdella vähän eri tavalla. Et silloin kun puhuttiin Suomesta maana, Suomesta valtiona yhteiskuntana, niin Suomesta puhuttiin kauhean positiiviseen sävyyn. Et korostettiin usein niin kuin hyvää koulujärjestelmää, puhdasta luontoa, yksilön vapauksia, myös uskonnon vapaus mainittiin usein. Siis tämmöisiä teemoja korostettiin. Oli hyvin positiivinen sävy, millä niin kuin maasta kirjoitettiin. Mutta sitten kun puhuttiin suomalaisista ja suomalaisuudesta jotenkin tälleen niin kuin ihmisinä ja kulttuurina, niin sitten oli vähän semmoinen jännitteisempi sävy usein. Että yhtäältä niin kuin, korostettiin, että suomalaiset on mukavia ihmisiä, mutta joukossa on myös rasisteja. Että siellä oli vähän semmoinen jännitteinen sävy. Ja silloinkin kun puhuttiin suomalaisuudesta ja suomalaisista ihmisinä kauhean myönteisesti, niin silloinkin ne jotenkin yleensä aika epäsuorasti, joskus suoremminkin, niin esitettiin tällei eri porukkana kuin muslimit. Mm. Että oli tällaisia ilmauksia, että on paljon suomalaisia ja muslimeita, joihin voi tutustua. Suomalaiset kunnioittavat meitä muslimeita, jota meidän muslimia on kunnioittava suomalaisia. Että vaikka puhuttiin myönteisesti, niin kuitenkin niin kuin esitettiin, että ne on niin kuin eri jengi. Mm. Tehtiin semmoinen yleensä aika epäsuora erottelu niiden välille. Mm. Ja minua sitten rupesi kiinnostaa, okay, että mitä asioita sitten tähän suomalaisuuteen liitetään, että mikä erottaa sen muslimiudesta. Ja ainakin niissä, ne oli siis 11-16-vuotiaita nuoria, jotka näitä kirjat oli kirjoittanut yläasteikäisiä suunnilleen,
semmoisia yleisiä teemoja, mitä suomalaisuuteen sitten liitettiin, oli runsas päihteiden käyttö. Puhuttiin, että suomalaiset juo paljon. Ja sitten toinen, mikä oli kiinnostava erityisesti niin uskontieteilijöiden, niin kristinusko. Eli siellä oli tällaisia oletuksia, että suomalaiset on lähtökohtaisesti kristittyjä. Oli semmoisia ilmauksia jopa, että Suomi on kristittyjen maa, mikä on niin kuin uskontieteilijöille kiinnostava, koska Suomessa on perustuslaillinen uskonnonvapaus. Mutta silti, niin tämä oli, että jotenkin miellettiin, että suomalaisuus ja kristinusko liittyy yhteen. Nyt kun miettii omaa lapsuutta, niin kyllä mä ehkä itsekin kirjoittaisin samalla tavalla, koska se on jotenkin, me luokitellaan asioita, jotta tämä todellisuus olisi helpompaa. Niin sille, se on yksi erottava tekijä, jos mä joudun erottaa niin kuin itteni suomalaisista, johon mä itse nyt koen kuitenkin, että mä kuulun. Mutta semmoinen stereotyyppinen suomalainen, niin sitten okei, no stereotyyppinen suomalainen nauttii alkoholista. Jotkut enemmän, toiset vähemmän. Ja stereotyyppinen suomalainen hyvin todennäköisesti on syntynyt kristilliseen perheeseen, usko tai ei. Että on ehkä kastettu. Niin, että on noin jotenkin realistisia, en mä tiedä, kaikilla meillä on omat tapat niin kuin puhua tästä todellisuudesta. Se, mikä siinä oli mun mielestä niin kuin erityisen kiinnostavaa, oli tämä, just tämä suomalaisuuden ja kristinuskon yhdistäminen, koska sitten on uskontotieteilijät on paljon puhunut semmoista kuin kansalaisuskonto, millä Suomen yhteydessä tarkoitetaan just sitä, että monet semmoiset perinteet ja käytännöt, jotka on alkujaan vahvasti kristillisiä, niin ne nykyään mielletään, että ne on osa semmoista niin kuin suomalaisuutta ja suomalaista niin kuin kansallisuutta. Että vaikka tämä niin kuin suvivirsikeskustelu, että ottamatta yhtään kantaa siihen, että niin kuin pitääkö sitä laulaa vai ei, mutta se kanta, minkä useampikin opetusministeri on ottanut, on se, että suvivirsi ei ole uskonnonharjoitusta, vaan se on suomalainen kansallinen perinne. Että tavallaan määritellään se, että me lauletaan ainakin alkujaan kristillinen virsi koulussa, niin määritellään se, että itse asiassa onkin sitä suomalaisuuden harjoittamista eikä uskonnon harjoittamista. Ja sitten on monia tavallaan tällaisia esimerkkejä siitä, mitä ennen kaikkea kollegat, jotka on tutkinut tähän liittyvää yleistä keskustelua, niin on todennut, että missä näyttäytyy, että vaikka me eletään maassa, missä yhä harvempi kuuluu kirkkoon, missä on se perustuslaillinen uskonnonvapaus, missä murto-osa ihmisistä ainakaan niin kuin sanoo uskovansa niin kuin Evolut-kirkko opettaa, niin siitä huolimatta monet semmoiset suomalaisina pidetyt käytännöt on kuitenkin linkittyy kristiuskoon. Ja musta tuntuu, että ehkä se mun väitöskirjan, tai ainakin mulle iso oivallus, mikä mua motivoi siinä on, että ehkä se myös näkyy helpommin silloin, kun sitä katsotaan sille uskonnollisen vähemmistön positiosta. Että semmoiset käytännöt, mitkä jotenkin enemmistö suomalaiselle näyttäytyy, että eihän tässä nyt sinällä ole mitään uskonnollista, niin voikin näyttäytyä itse asiassa, jos sitä katsoo sitä vähemmistön suunnalta. Uskonto niin ehkä merkitsee eri ihmisille tai ihmisryhmällekin kyllä eri tavalla. Kyllä. Se oli myös niin kuin lapsuudessa, muistan sitä, että niin kuin luokkalaiset jotkut saattoi niin kuin heittää läppää uskonnosta, niin kuin aika rajuukin läppää. Ja sitten se oli niin kuin ekaa kertaa, mä muistan, niin se oli tosi outoa. Ja se oli jotain, mitä me ei ymmärretty, koska taas kotona ei heitetty hirveästi Jeesus-läppää tai Muhammed-läppää, niin se oli tosi vakavissa otettava asia, niin kuin uskonto. Toisilla enemmän kuin toisilla. Et mä itsekin kuitenkin tuun tosi uskonnollisesta perheestä, niin sitten sit se oli silleen, wow, et sä oot kristitty. Se oli se kysymys, että miksi sä sitten niinku haukut Jeesusta tai teet tollaista niinku pilkkaa. Sitten se oli silleen, no, oon mä periaatteessa, mutta en mä oikeasti ole. Niinku se oli se vastaus. Sit tietenkin vuosien varrella ymmärsi, että okei, ne on vaan syntynyt siihen, että sitten se, että onko se oikeasti uskonnollinen, se riippuu ihan siitä, että kuinka paljon itse oikeasti uskoo. Mutta toi oli yksi tapa, miten sä tutkit noi kirjeet, ja ne oli varmasti tosi mielenkiintoista. Ne oli tosi mielenkiintoista. Mutta oliko ne kaikki niinku tosi samanlaisia? Oliko siinä jotain sellaista, mikä iski todella pahasti? Joku yksittäinen tapaus, mikä oli ehkä ihan erilainen verrattuna siihen massaan? Siitä on niin kauhean pitkä aika, kun mä kirjeet tutkin, että mut jos tulee mieleen. Mä tässä yritän taka-alalla miettiä, niin mä sanon, jos tulee mieleen, mutta näin suoraan käsin. Siitä on, se oli tosiaan se mun ihan ensimmäinen artikkeli, jonka mä taisin julkaista, onko se 2013 tai jotain, ja analyysi mä olin tehnyt jo vuotta pari aikaisemmin, että siitä on nyt kohta 10 vuotta. Mä en suoraan sanoa muista.
It's fine. Mutta sitten mitä muita, muita hommia tai siis metodeja käytit? Joo, sitten mä tosiaan olin hiukkasen kiusas jo silloin se, että kuinka usein keskustellaan niin kuin islamista yhteiskunnallisena ongelmana ja kuinka usein keskustellaan myös niin kuin musliminuorista vähän niin kuin riskiryhmänä. Ja että kuinka usein nostettiin musliminuorista, vaikka kun keskustellaan julkisuudessa yleisessä mediassa musliminuorista, niin nostaa esiin jotain radikalisoitumisen tai syrjäytymiseen liittyviä teemoja, mikä okei, ne on ongelma, ne on riskejä, ne on ehdottomasti sellaisia asioita, mistä pitää keskustella, mutta pitäisi keskustella muustakin. Mm. Niin mua sitten kiinnosti nostaa esiin myös ehkä sitä niin kuin toista puolta, että semmoisia jotenkin yhteiskunnallisesti myönteissä mielessä aktiivisia nuoria. Ja mä sitten tein muutaman vuoden, tein kenttätöitä, niin kuin meillä sanotaan, niin tuolla niin kuin ennen kaikkea islamilaisissa nuorten järjestöissä, kävin eri tilaisuuksissa, tutustumassa niiden toimintaan ja sitten haastattelin kanssa eri nuorten järjestöjä aktiiveja ja muita myös niin kuin kansalaisjärjestöissä aktiivisia nuoria, että kaikki ei ollut islamilaisissa nuorten järjestöissä, että osa oli sitten yleisessä tämmöisessä humanitaarisessa järjestöissä. Ja haastattelin sitten heitä, että mikä motivoi heitä tällaisen niin kuin kansalaisaktivismiin ja mitä he ymmärtää islamilla ja tämmöisiä teemoja. Millaisia, se oli yksi. Millaisia vastauksia sieltä tuli? No sit mä kirjoitin sit toisen artikkelin ja se oli, siinä semmoisia keskeisiä teemoja oli jotenkin, että miten nuoruudesta puhutaan, nuorista puhutaan, että ketkä on nuoria itse asiassa. Et niissä haastatteluissa esiintyi tällaisia, kun mä haastattelin näitä nuoria, jotka oli pääsääntöisesti jossain vastaavissa tehtävissä, jossain nuorisojärjestöissä, ennen kaikkea tosiaan musliminuorten järjestöissä, niin moni niistä ensinnäkin teki pesäeroa tähän niin kuin vanhempien sukupolven yhdistystoimintaan, siis esimerkiksi moskeayhdistyksiä ja muihin tämmöisiin. Et moni puhuu, että vanhempien yhdistykset on aika jähmeitä verrattuna nuorten yhdistyksiin. Ne ei välttämättä käsittele sellaisia kysymyksiä, mitkä nuorille on olennaisia. Et, nuorten kannalta vähän toisenlaiset kysymykset olennaisia, ja sen takia tarvitaan tavallaan niin kuin nuorten järjestötoimintaa. Ja tässä yhteydessä nämä niin kuin nuoret puhuvat sitä, että sen takia he itse nuorina ovat lähteneet sitä pyörittämään. Minkä mä näin sitten sellaisena, niin kuin mä itse väitöskirjassa kirjoitin, että sellaisena niin kuin tapana, millä nämä nuoret perusteli sen itselleen ja muille, että miksi tarvitaan islamilaisia nuorten järjestöjä esimerkiksi, miksi ei riitä ne niin kuin vanhempia moskeayhdistykset. Mutta sitten välillä samoissa haastatteluissa nämä samat haastattelut puhutkin nuorista myös toisella tavalla. Et sit puhuttiin, että musliminuoret on riskissä, kärsii identiteettikriisistä, on tavallaan niin kuin haasteellisissa tilanteissa yhteiskunnallisesti. Ja kiinnostavasti kyllä tässä yhteydessä nämä mun haastattelut ihmiset ei enää puhunutkaan itsestään nuorista. Sitten nuoret oli jotain, joille tehtiin sitä toiminnan kohteita. Joo, nimenomaan. Et silloin tuli tämmöisiä ilmauksia, että mä haluan järjestää nuorille toimintaa. Et nuoret oli nimenomaan selkeästi, että nuoret oli se niinku ongelmaryhmä, jolle tehdään toimintaa. Minkä mä sitten näin sit tapana, että se on myös sit, näille mun haastateltaville tapa perustella sit myös niinku yhtäältä niinku laajemman yhteiskunnan suuntaan, että miksi niinku yhteiskunnallisesti on tärkeää, että on tämmöisiä järjestöjä myöskin. Että se oli yksi tämmöinen keskeinen teema, että miten nuorista puhutaan. Sitten toinen, mikä siinä nousi ehkä niin kuin kiinnostavalla tavalla, oli, että mä kiinnitin siinä kanssa huomiota siihen, että miten suomalaisuudesta puhutaan. Ja samoja teemoja toistui myös kuin niissä kirjeissä, mutta sitten kun oli pidempiä haastatteluja ja vähän vanhempia haastateltavia, niin niihin tuli sitten ehkä enemmän tämmöisiä sävyjä, että suomalaisuuteen liitettiin sitten myös tämmöisiä erilaisia hyveitä tai luonteenpiirteitä, että puhuttiin vaatimattomuudesta ja puhuttiin saunomisesta ja tai tapoja liitettiin myös ja sitten rehellisyydestä ja muista. Ja sitten näissä yhteyksissä monet näistä haastateltavista tästä puhuttiin, että itse asiassa ne on ihan samoja hyveitä, mitkä liittyy islamiin myös. Ja kiinnostavaa oli se, että näissä yhteyksissä haastattelut tosi usein rupesikin puhumaan niin kuin meistä suomalaisista. Että se niin kuin saattoi vaihtua yhden haastattelun aikana se, että välillä sama haastateltava puhuu heistä suomalaisista tai teistä suomalaisista, kun mulle puhuttiin. Että teistä suomalaisista silloin, kun puhuttiin just sitä niin kuin kristillisestä tai päihdekeskeisestä suomalaisuudesta. Ja sitten välillä puhuikin sama haastateltava vaihtoikin, että me suomalaiset. Ja sitten saattoi puhua siitä, että tykätään rauhasta ja
ei hirveästi tykätä siitä, että kun ihmiset on liian lähellä, vaan kaivataan henkilökohtaisesti lasissa tämmöisiä asioita. Mm. Että se niin kuin saattoi vaihtua. Ja siinä jotenkin mulle kanssa havainnollistu se, että et ehkä se kuvaa myös sitä suomalaisuuden kategorian epämääräisyyttä siinä mielessä, että se ei ole mikään semmoinen, mikä ainakaan sellaisena, viiva, kun me... Niin kuin joo, semmoinen suora viiva. Joo, joo, joo. Vaan että et se on... Että se on semmoinen niin kuin aika epämääräinen erinäköisten mielikuvien möykky, mihin sitten voi välillä yhdistää itseänsä joihinkin osiin siihen siitä ja kokea yhteenkuuluvuutta joidenkin sen puolien kanssa. Ja jotkut toiset puolet siitä voi tuntua vieraalta. Ja ehkä sen takia mä ajattelenkin nyt identiteetistä, mitä mä itse nykyään sitä ajattelen, on, että identiteetti ei niinkään välttämättä ole semmoinen niin kuin asia, mikä meidän pään sisällä on, mitä me kannataan paikasta toiseen. Vaan se on jotain, mikä syntyy aina niin kuin vuorovaikutustilanteessa. Suhde johonkin, joo, tiettyyn asiaan. Joo, jo. Mä voin itse samaistua tuohon, että nyt kun sä sanoit tuon tolleen, että välillä puhutaan me suomalaiset ja sitten välillä puhutaan ne suomalaiset, niin mä saatan itsekin tehdä silleen tietyissä asioissa. No esimerkiksi... No, tulee, no semmoinen asia, että jos joku vetää kaikki lain oppisesti, lain mukaisesti, niin sitten mä olen silleen, että missä lähtien susta on tullut tollainen suomalainen. Ymmärrätkö me meinaa? Suomalaiset on tosi, tai ehkä tämä on vaan mitä mä koen, mutta tosi rehellisiä ja vetää sen niin kuin, tai semmoinen mielikuva monille on tullut, että oikea suomalainen tekee sen just silleen, kun pitää. Että viimeisen päälle vain kuulijaa. Viimeisen päälle, asia. Että vaikka ei tule autoja, niin siinä seistään ja odotetaan, että tulee vihreä ja sitten kävellään yli, että ei mennä. Kun taas sitten mä menen kotimaihin, niin mä näen, että ihan sama onko siellä vihreä, keltainen tai punainen, kaikki vaan kävelee ja tekee mitä sattuu, niin sitten siinä niin kuin oppii sen omaksuu tietyllä tavalla identiteettiin. Mutta tämä on vain yksi esimerkki, että monesti mä koen silleen, että se on suhde. Se on vähän niin kuin, että määritä, mikä on suuri. No, suhteessa mihin? Eihän se suuruus, että se voi määrittää suuruutta. Että tämä huone voi olla suuri verrattuna pienempään huoneeseen, tai sitten tämä voi olla, tämä ei olekaan niin suuri, jos me verrataan isompaa taloon. Ja se on tosi tilannekohtaista. Että esimerkiksi mä itse olen huomannut, että niin kuin sanottu, mä en kauheasti ajattele suomalaisuuttani tälleen arjessa, koska se on mulle etuoikeus. Mun ei tarvitse ajatella sitä, sitä ei kukaan ei kyseenalaista. Mä voin, että mä voin olla, mulla on etuoikeus olla ajattelematta sitä. Mutta silloin, kun mä itse olen asunut joitain pätkiä ulkomailla, niin mä huomaan, että siellä se jotenkin tulee pohdittavaksi. Sitten huomaakin, että yhtäkkiä... liikennesääntö ei olekaan ihan suomalainen, joo, suomalainen ja sit, standardi. Joo, ja sitten huomaa, että sit niinku, selittää asioita, vaikka huomaa, että mä itse huomaan selittävän silloin, kun asuu ulkomailla asioita suomalaisuudella, niin mitä mä en täällä tee. Että esimerkiksi mä muistan, että kun mä asuin Saksassa, niin mä selitin sitä, että mä tykkään ankeammasta tai synkeämmästä musiikista kuin mun kämppäkaveri, niin se liittyy, että no se johtuu sitten, että mä oon suomalainen. Se jotain, mikä erottaa mut ympäristöstä. Tuo on yksi semmoinen asia, mihin mä pystyn myös samaistumaan. Me voidaan samaistua samanlaisiin kokemuksiin. Että itse kun käy Bangladesissa tai ihan Briteissä tai muissa Euroopan maissa, jopa Ruotsissakin sen huomaa. Mut yleisesti sitä huomaa vähän vähemmän, koska pohjoismainen identiteetti on tietynlainen identiteetti, johon pohjoismaalaiset on tietynlaisia, sitten taas suomalaiset on tietynlaisia verrattuna niihin, tai se käsitys, mikä meillä on. Niin millaisia asioita sä mainitsit just siitä, että sä tykkäät tietynlaisesta musiikista, puhutko nyt jostain metallista, tai millaisesta musiikista dikkaat itse? No mä oon musiikin suhteen kaikki ruokana, mutta erityisesti nykyään se ei ole enää niin synkältä, mutta mä muistan, mulla on siis jotenkin jäänyt elävästi mieleen tällainen yksi tilannekuva. Mä opiskelin vuoden Saksassa ja asuin siellä tämmöisessä niin kuin 12 hengen kommunissa, ja sitten yksi kerta mulla sitten tuli Suomesta mun parhaat ystävät käymään. Ja me vietettiin semmoista niin kuin, mikä on tälleen suomalaisittain hauska perjantai-ilta. Eli me istuttiin meidän keittiössä, kaikki valot pimeänä, poltettiin kynttilöitä ja kuunneltiin jotain, taidettiin kuunnella Viikatetta silloin. Minkä tyyppistä musiikkia se on? Se, niin kuin tällaista... Tälleen nuoremmalle sukupuolelle. Joo, niin kuin metalli, tai sanotaan niin kuin rautalanka, rockin ja metallin risteytystä, missä on hyvin... ankeet kouvolalaiset sanoitukset. Okay. Joo, joo. Ja me sitä kuunneltiin sitten.
tosin pilkäsilmäkulmassa tehdyt sanotukset, se täytyy sanoa, että ne ei ole ihan välttämättä vakavissaan niin ranteiden viltelymeininki kuin miltä ne kuulostaa. Mutta me sitten tosiaan vietettiin sen, istuttiin pimeässä keittiössä ja ihan kukaan varmaan puhunut mitään, kuunneltiin vaan musiikkia. Nautit fiilistä. Ja sitten mun kämppikset tuli siihen yhtäkkiä, ne kauhistui, että haudutteko täällä itsemurhaa. Ja kaikki valot päälle ja Red Hot Chili Peppers soimaan ja muuta. Ja se tunne muutti. Ja me harmiteltiin mun kavereiden, suomalaisten kavereiden kanssa, että ne pilas meiltä tämän hetken nimenomaan. Tarvitsee tulla tähän piristään tunnelmaan. Tuota voi niinku verrata ehkä jossain tietyssä, tai siis välillä kavereiden kanssa istutaan ja sitten pistetään joku biitti vaan pyöriin, ja jotkut freestylaa siihen, fiilistelee sitä. Tietynlaista fiilistelyä, että sanoa, että pitää fiilistellä kaikki samalla tavalla. Mutta siis tämä on mielenkiintoista. Mä muistan, että oli joku meemi tai tämmöinen, mutta sanottiin, että mitä pohjoisempaa menee, niin sitä enemmän kirkon polttomusaa löytyy. Mutta siis toi on jännä, että toi on aika tämmönen skandinaaviset niinku metalli- ja rockbändit. On myös, itse asiassa Nightwish oli sellainen, mistä mun serkut kuunteli Bangladesissa Nightwish. Okay. Mä olin yllättynyt silloin, koska mä en edes tiennyt siitä bändistä silloin. Joo. Mutta se oli ainakin yksi, milloin jotenkin kokia. Olin kuitenkin muitakin tällaisia tilanteita ehkä, missä sitten ainakin teki... Jonotetaan nätisti. Joo, jotain just sä tällaista. Sä huomaat, että se ei toimi muualla. Joo. Sä jonotat nätisti, sä vaan jatkat jonottamista. Joo. Suomessa se sentään jotenkin toimii, että okei, kärsivällisyys palkitaan muualla, sitä ei palkita millään tavalla. Tuntuu välillä siitä. Tuntuu, että onko mä nyt tässä tyhmä, kun mä venailen tässä. Mutta se on semmoinen asia, niin kuin, mitä mä arvostan tosi paljon, että se, että ihmiset ei ole niin brutaaleja ala niin kuin äänkeen, että meidän Black Friday ylipäätänsä niin kuin Suomessa ei ole mitään verrattuna johonkin toisissa niin kuin maissa. Että toisissa maissa tuntuu siltä, että se on niin kuin semmoista vapaa-ottelua. Että sitten se voittaja saa sen telkkarin, tiedätkö? Mut tämä on kiinnostavaa siis just toi, että tosi moni muista haastateltavista kertoi kokeneensa semmoisen niin kuin Et silloin kun he olivat Suomessa, he kokivat olevansa ennen kaikkea bangladesilaisia tai marokkolaisia tai somaleja tai kuka mitäkin. Mm. Ja silloin taas kun he olivat siinä niin kuin omien vanhempiensa alkuperämaassa, mikä sitten olikaan, niin moni sanoi, että siellä he kokivat olevansa suomalaisia. Että jollain tavalla semmoiset niin kuin identiteettitutkijat tykkää sanoa, että identiteetti aina määrittyy suhteessa toiseen. Sitä itse asiassa on tämä vanha niin kuin suomalaismielisen liikkeen kehittelemä sanonta 1200-luvun lopulta, että ruotsalaisemme emme ole venäläiseksi, emme tahdo tulla, olkaamme siis suomalaisia, että missä suoraan niin kuin jotenkin määritellään sitä suomalaista sen kautta, että mitä me ei olla. Ja se on niin kuin identiteettitutkijoiden ajatus aika paljon ylipäätäänkin, että identiteetti saa ne merkityksensä ja sisältönsä sillä, että se sanotuu irti jostain muusta. Niin sen takia ehkä just silloin, kun mennään niihin ympäristöihin, millä jollain tavalla ne, missä korostuu se oman tai se ero suhteessa ympäristöön, niin silloin nämä identiteettikategoriat jollain tavalla tulee selkeämmin näkyviin. Ja se voi olla ihan mikä tahansa periaatteessa asia, ruoka, se voi olla, liikenne, jonotuskulttuuri, musiikkikulttuuri tai sit vuorovaikutukset. Tuo on tosi jännä, että periaatteessa ei ole mitään osa-aluetta, missä ei voi niinku käyttää sitä vertausta. Että toi tekee ton niin suomalaisella tyylillä, tai toi tekee ton niin somalialaisella tyylillä. Täällä idässä me sanotaan somputyylillä. Mutta siis, eli noi haastattelut, onko sulla mitään vielä, mitä sä haluat lisätä noihin haastatteluihin? Että siinä tuli se jännä ilmiö, mitä sä huomasit. Ja sitä mä en itse niinku ajatellut aikaisemmin, ennen kuin sä kerroit tänne, että puhutaan me suomalaiset ja sitten he suomalaiset samassa niinku istumisessa. Niin toi oli aika jännä. Vaikka mä itse olen harrastanut ehkä sitä, ja niinku tässä on tullut ilmi kanssa, niin mä en ole ikinä ajatellut. Joo. Ei osaa niinku katsoa itseänsä niinku ulkopuolisena. Mutta tuliko jotain muita sellaisia? No yksi, mikä tuli, oli
mikä tuli ehkä vielä korostumaan sitä niin kuin mun kolmannessa artikkelissa, mistä me varmaan kohta puhutaan, mutta että tuli voimakas solidaarisuus siis kriisialueiden museumeita kohtaan. Moni mun tutkittava puhuu esimerkiksi ennen kaikkea Palestiina. Se oli loputon kriisi, ikuinen kriisi, millä ei loppua näy. Silloin ei vielä Irak ja Syyria ei vielä siinä vaiheessa ollut niin pahassa jamassa kuin mitä ne sittemmin oli, mutta Palestiina oli siellä vahvasti oliko mukana. Silloin myös Rohingan noin. Se ei ehkä tullut niin se ei niin, ilmi. Ei muista. Kyllä se Palestiina oli voimakkaammin. Kyllä Syyriasta puhuttiin mun mielestä jo silloin jossain määrin, mutta Palestiina ehkä ei ykkös. Mutta ylipäätään tämmöinen solidaarisuus kriisialueiden museumeita kohtaan ja samalla semmoinen tietty syyttävä sormi, mikä sitten kohdistuu ennen kaikkea sit, niin kuin Israelin Yhdysvaltoihin, että semmoinen niin kuin ajatus, että nämä kriisialueiden muslimit on suurvaltapoliittisia pelinappuloita, että siinä kun elefantit taistelee, niin ruoho kärsii, että siellä jäädään ihmishenkiä, uhrataan sen niin kuin suurvaltapoliittisten intressien edessä. Että tavallaan aika suoraan ilmaistiin kritiikkiä esimerkiksi ja katkeruutta Yhdysvaltoja ja Israelin kohti. Mutta mikä oli mielenkiintoista oli, että niissä haastatteluissa esimerkiksi ei esitetty oikeastaan minkäännäköistä kritiikkiä siihen, että mikä on niin kuin suomalaista yhteiskuntaa kohtaan. Siinä, että miten esimerkiksi muslimeihin suhtaudutaan Suomessa. Ja silloin, kun puhuttiin siitä, että muslimeihin kohdistuu ennakkoluuloja tai suoranaista rasismia, niin aika usein nämä mun haasteltavat vastuutti muslimeita siitä, että sille pitäisi tehdä jotain. Että muslimien tehtävä on osoittaa, että he ovat hyviä ihmisiä. Että he eivät ole sellaisia kuin nämä mielikuvat sanoo. Että mikä oli kiinnostavaa sillä, että kritikoitiin Israelin Yhdysvaltoja, mutta silloin kun puhuttiin suomalaisesta yhteiskunnasta ja sen ongelmista, niin silloin vastuutettiinkin jotenkin muslimeita niiden muuttamisesta. Luulet sä, että osa syy siinä voisi olla myös sekin, että sortamisella on varmasti monta eri muotoa ja rasismi on tietynlaista sortoa. Ja en halua mitenkään vähätellä sitä, mutta siinä kun toisiin ihmishenkiä menee ja sitten sorretaan taloudellisesti tai mitä tahansa nyt tapahtuu, että pistetään ison muuri alle ja vartioidaan ja katsotaan kaikki reput läpi ja tälleen, niin siinä huomaa, että okei, omalla tekemisellä ei ole enää hirveästi merkitystä, kun taas Suomessa, mitä mä kokesin ehkä, rasismille voi tehdä jotain, okei, joku on mua kohtaan töykeä, niin sitten mä en todista sitä, koska hän tai se rassistinen henkilö olettaa, että mä oon niinku huono äijä tai epärehellinen tai niin edelleen. Niin ehkä mun pitää todistaa silloin, että hei, vaikka sä oot mua kohtaan tollanen, niin mä aion olla sua kohtaan hyvä tyyppi. Tai silleen, että en ole tollanen. Tai sitten miten jokainen näkee sen, että okei, tässä on jotain pelivaraa. Taas tuossa toisessa tilanteessa on silleen, että pohjusisku on vähän paha vaikuttaa. Joo, vähän pienemmät pelivarat niin sanotusti. Joo, on siis toi on ehdottomasti, totta kai toi on niin yksi puoli asia. Ja sitten toinen on se, niin kuin mikä sä oikeastaan sanoitkin, se niin kuin ajatus siitä, että et voi vaikuttaa. Et se me tiedetään psykologiasta, että et ihmisillä on tosi iso tarve kokea, että he voivat vaikuttaa omaan elämäänsä ja omiin asioihinsa. Onko se autonomia? Autonomia, hallinnan tunne, tämmöisiä, mutta kuitenkin se niin kun puhutaan just tästä niin kun aika perustavanlaatuista motivaatiosta, tarpeesta kokea, että sillä mitä tekee on merkitystä. Se antaa tietysti, niin just merkityksen. Joo, sillä on vaikutus. Tällähän nyt justiinsa, nyt kun ihmiset hamstraa vessapaperia, niin siitä joku kollega selitti tiedotusvälineessä, että se on tapa, että ylläpitää, mä en voi pysäyttää virusta, mutta mä teen jotain. Mä voin tehdä jotain, että jollain tavalla saadaan niin kuin hallinnan tunne aikaa. Niin se on tärkeä kokea niin, ja sitten niin kuin sen kautta mä ymmärrän, että ajatellaan, että okei, että mä voin omalla käyttäytymisellä vaikuttaa rasismiin, niin se on palvelee sitä samaa tarkoitusta. Mutta toinen, ja tämä mun mielestä on tosi hyvä juttu, tämä on tosi tervettä, tämä näin kuuluukin olla. Mutta se toinen, mikä mun mielestä, mikä jäi vaivaa mua näissä yhteyksissä, oli se, että
mistä ehkä myös kumpusi semmoinen niin kuin haluttomuus yhteiskunnallisen kritiikkiin oli sellainen niin kuin kiitollisen vieraan keskustelutyyli. Että jotkut mun niin kuin haastelemat nuoret, jotka oli asunut koko elämänsä Suomessa, syntynyt, kasvanut täällä, niin puhuu ihan avoimesti niin, että me ollaan täällä vieraina ja meidän pitää olla kiitollisia, kun olemme päässeet tänne vieraan. Ja tämä jäi mua vaivaamaan, koska mun oma reaktio siihen on se, että te nyt ole vieraita, että olette asunut koko ajan, että te on mitään. Niin kuin, että se on mun mielestä niin kuin ongelmallinen kokemus, jos meillä on ihmisiä, jotka on elänyt elämänsä tässä yhteiskunnassa ja silti kokee täällä olevansa vieraita, niin se on mun mielestä sekä se on yksilöllisesti... Koe, että on samat oikeudet tai omistajuudet tai saman verran osakkuutta siihen yhteiskuntaan. Mutta se ei ehkä välttämättä toimi, niin kun se käytösmallina se saattaa toimia jopa positiivisesti siinä mielessä, että jos sä oot mun luona vieraana, niin sä et täällä oo silleen, mitä sä haluat. Silleen, hengät vaan kalsareilla tai jalat missä tahansa, tai silleen, sulla on tietynlaiset etiketit, niin ulospäin, jos joku ajattelee näin, niin sehän on periaatteessa positiivista. Älytkö, mitä mä tarkoitan? Mutta mä ymmärrän, mitä sä tarkoitat, että se on surullista, että vaikka on syntynyt, niin ei pääse ikinä kokea sitä, että et kuuluisi jonnekin. Joo, ja sitten se niin kuin kokemus, mikä monella sit oli, että monet mun tutkimat haastelemat ihmiset niin koki isoa henkilökohtaista vastuuta sitä, että vaikuttaa siihen niin kuin muslimien julkisuuskuvaan. Et mä muistan, mä olin yhdessä tilaisuudessa, missä yksi puhuja sanoi, että jokainen muslimi täällä on liikkuva TV-asema. Että lähettää koko ajan niin kuin omalla olemassaolollaan niin kuin viestiä ympäröivän yhteiskunnassa siitä, että minkälaisia muslimit on. Yksi mun haastelema ihminen sanoi, että hän on oppinut ajattelemaan, että jokainen muslimi on islamin suurlähettiläs. Itse asiassa tämä artikkeli, minkä mä julkaisin, niin sai nimensä tästä, siitä oli Ambassadors of Faith, koska tämä mulle jäi mieleen sille, että niin kuin just edustaa islamia tässä niin kuin, yhteiskunnassa, missä islam on vähemmistöuskonto siihen niin kuin enemmistön suuntaan. Ja mä muistan, koska ja itselle koin, kun itsekin silloin oli vielä, kun mä näitä haastatteluja tein se melkein 10 vuotta nuorempi, että oli tietysti myös aika samassa ikävaiheessa kuin monet mun haastateltavat siinä niin kuin, korkeakouluopintojen loppupuolella tai parin 30 välissä, niin mä just mietin sitä näiden kohdalla, että kuulostaa jotenkin aika raskaalta tilanteelta, jos tarvitsee itse omalla olemisellaan kantaa vastuuta yli miljardin ihmisen julkisuuskuvasta, kun mä itse ajattelen, että en mä nyt pysty kantaa vastuuta ja omasta julkisuuskuvasta, saati sitten miljardista muista, niin kuulostaa aika raffilta. Mutta eikö se ole myös, sanoisit sä, että muillakin vähemmistöllä on vähän sama juttu? No joo, varmasti. Joo, ihan islamissa vaan. Ehkä, koska se on jotenkin assosioitu lähiaikoina. Joo. Joo, siis varmasti on sama... Niin raffimpaa materiaalia. Joo, varmasti on samaa kaikilla ainakin semmoisella vähemmistöillä, mihin kohdistuu jotain yhtä voimakkaita epäluuloja kuin mitä Suomessa kohdistuu islamiin ja muslimeihin, niin et ihan varmasti on. Mutta se jäi mulle niin kuin itselle kummittelemaan mieleen sillä lailla, että kyllä mä koin sympatiaa. Niin, mä ymmärrän täysin. Mutta toisaalta niin kuin mä oon miettinyt omia tekemisiä just tuolla samalla logiikalla, niin kyllä se on niin kuin mä oon päätynyt niin sanotusti viisaampiin ratkaisuihin, koska mä aina mietin, miltä se näyttää ulkopuolisella. Joku niin kuin mä oon ollut yhdessä bussireissulla, siinä oli kaksi kantaväestön niin kuin suomalaista, vähän niin kuin puhutaan nyt semmoisista juopuneita, ehkä harrastaa päihteitä enemmänkin kuin vaan viikonloppuisin. Ja sitten niillä tuli, ja sitten oli kaksi ulkomaalaista henkilöä, ja sitten tuli jotain siinä kränää, ja sitten mä en tiennyt, mitä siinä oikeasti tapahtui. Mä vaan näin ulkopuolisesta näkökulmasta, mitä siinä tapahtuu. Ja tietenkin nämä ulkomaalaiset oli paljon äänekkäämpiä siinä, että hei, vitsi rasistia tälleen, bum bum bum.
Ja sitten ne suomalaiset oli hiljaisempia, mutta ne teki myös jotain siinä, mikä ei näkynyt ulospäin. Ja sitten mä aloin heti olettaa, että voi vitsi, taas mennään tässä. Ja sitten, että nyt miltä tämä näyttää ulkopuolisen silmin. Ja sitten myöhemmin, kun bussi pysäytettiin ja sitten kaikki nämä matkustajat niin kuin, jouduttiin lähteä pois siitä bussista ja niin edelleen. Ja sitten mä juttelin, että mitä siinä tapahtui. Niin sitten siinä selvisi, että nämä suomalaiset oli repinyt hiuksia tältä toiselta. Ja sitten nämä oli saanut semmoisen vastareaktion ja huutanut. Ja tietenkin mä itse ulkomaalaistaustaisena tai joku, jolla on niin kuin juuret ulkomaista, näin sen silleen, koen sen negatiivisesti niitä ulkomaalaisia kohtaa tai ulkomaalaistaustaisia kohtaa, mutta siis erilais, tämä on taas tämmöinen sanasota, mutta mä nyt käytän niinku ulkomaalaisia niinku terminä, koska se on helpompi hahmottaa, mitä siinä tapahtuu. Ja. Niin sitten sen takia mä aina mietin, että miltä se näyttää. Et se ei ole mitä se on, vaan miltä se näyttää. Joskus se todellisuus on se, että miltä se näyttää. Joo, mutta... Mutta se on semmoista epäreilu tilanne. Siis se, että se on etuoikeus sillä, että niin kun mun näköiset ihmiset ei tarvitse miettiä sitä niin paljon. Se on, mä koen sen epäoikeudenmukaisena. Maailma ei ole reilu paikka. Tai miten se on? Kaikki nallekarkit ei tule tasan. Ei tule tasan. Mutta siis se, mitä mä haluan niinku väittää, että miksi on tosi tärkeä just keskittyä siihen, että miltä se näyttää. Media on just sitä, että miltä se näyttää. Mitä tarinaa kerrotaan, millä tavalla sitä kerrotaan. Totta kai totuus on jossain siitä välillä. Mutta semmoinen absoluuttinen totuus on jossain aina siitä välistä. Kahden ääripään välissä jossain siellä on totuus. Mutta sitten just sen takia mä itse henkilökohtaisesti keskityn siihen, että miltä se näyttää ja mitä tällä viestää niinku ulospäin. Mä keskityn siihen. Ja totta kai pitää olla totuuden mukainen, mutta sitten muistaa, että okei, nyt vaikka mä huudan tässä bussissa, ja se on ehkä oikea asia tehdä, kun toista huudetaan siinä. Mutta sitten miltä se näyttää? Ulkopuolinen taas, no ton ulkomaalaisen takia me nyt joudutaan mennä tästä toista bussiin. Niin. Tiedätkö? Niin voitinko mä sitten oikeasti sen sodan? Sen takia, että miettii sitä niin kuin paljon isompana strategiana, että missä se, että se lopputulos on voitto eikä häviö. Niin se on ehkä mun mielestä niin kuin tärkeämpi. Mutta se on niin kuin mun näkemys ja kokemusten perusteella. Joo, mutta mä itse, se mitä mä itse mietin monien että haastateltavien kohdalla on se, että kun mä koen sitä sympatiaa, että kuinka niin kuin yhtäältä, että kuinka raskalta se tuntuu, jos joutuu päivittäisissä toiminnoissa kauheasti monitoroimaan sitä, että miltä tämä näyttää ulospäin, miten nämä muut tämän näkee ja miten mä edustan tässä nyt islamia ja maahanmuuttajia, mitä nyt kukakin edustaakaan, että miten, et onko se niin kuin, kuinka raskasta sille henkilölle itselleen, mutta sitten mä myös mietin sitä, että et silloin kun, että kuinka iso yhteiskunnallinen tappio se on, että tiettyjä ihmisiä jollain tavalla suljetaan täydestä yhteiskunnallisesta osallisuudesta niin kuin etnisen, uskonnollisen, kielellisen, kansallisen taustan takia. Mulla on mielessä siis yksi tarina, mitä mä oon usein kertonut, koska mä oon jäänyt miettimään sitä paljon, nimenomaan sen takia, että paljon kuinka iso tappio se on yhteiskunnalla. Ne on siis sellainen yksi nuori kundi, tosi fiksu kaveri, opiskeli valtiotieteitä yliopistossa ja sit oli kiinnostunut poliittisesta urasta. Mutta hän kertoi mulle sitten, että hän ei kuitenkaan ole valmis mihinkään siis edustustehtäviin, siis kansanedustajaksi tai mihinkään tällaisiin, koska hänestä olisi välittömästi se niin kuin maahanmuuttajapoliitikko, jolta kysytään mielipiteitä maahanmuuttokysymyksiä. Ja ei häntä kiinnostanut ne. Häntä kiinnosti joku talouspolitiikka tai vastaava, verojutut, muut sellaiset. Että ne oli ne, mistä oli kiinnostunut, mutta ei kukaan kysyisi häneltä niistä, koska hän brändäytyisi maahanmuuttajapolitiikoksi. Mä en tiedä, onko Osari Janarille käynyt kuinka paljon näin. Osari Janar on mielenkiintoinen. Mä haluan itse tuoda Osanin myös tänne podcastiin. Joo. Se on mun seuraava listalla. Okay. Niin sanotusti blacklist. No tämä on sellainen positiivinen lista. Mutta siis mitä mä oon huomannut, että Osani joutuu jatkuvasti todistelemaan hänen niin kuin ateistisuuttaan, koska hänellä on turkkilaiset juuret. Joutuu jatkuvasti sanoa, että no hei, minä olen ateisti. Joo.
mikä on varmasti raskasta hänelle. Joo. Mutta story menee sitten vielä jatkutan kaverin kanssa sillä, että se, et hän oli niinku todennut, että okei, ei kansanedustajaksi tai miksikään tämmöiseksi, koska hän ei pääse siellä vastaan niihin asioihin, mitä kiinnostaa. Entä sitten joku niinku, ulkoasiainhallinnon ura johonkin niinku diplomaattitehtäviin? Sitä oli miettinyt, mutta sitten hän kertoi mulle, että oli ollut yksi semmoinen kokemus, että hän oli ollut jossain opiskelijatilaisuudessa, jossain baarissa tai muualla yöelämässä, missä sitten häneltä oli ruvennut joku toinen asiakas siellä tivaa, että mistä sä oot kotosi. Ja tämä mun haastateltava oli sitten sanonut totuudenmukaisesti, että mistä hän on kotosi. Mä en nyt muista, mikä se paikka oli, enkä sanoisi tässä tuki, mikä se niin kuin oikeasti... Kaikki on ollut velvollisuus. Joo, kyllä, mutta sanotaan nyt vaikka, että hän oli Mäntsälästä, tämä mun haastelta. Ja sanoit Mäntsälästä. Mistä sä oot oikeasti kotosi, oli ollut vastaus. Ja tämä mun haastateltava sanoi uudelleen, että Mäntsälä. Ja tässä vaiheessa niin kuin taasteltava kertoa, että oli ruvennut tämä hänen keskustelukumppansa suuttumaan vähitellen. Oli ollut vähän maistissa ja näin poispäin. Ja lopulta mun haasteltava oli ollut pakko sanoa, että hän itse on syntynyt Mäntsälässä, mutta hänen vanhempansa on siitä ja siitä muslimienemmistöistä maasta kotoisin. Ja tämä oli niin kuin kelvannut. Ja mä tiedän, että niin kuin, mä oon itse todistanut tämmöisiä ihan vastaavia tilanteita monta kertaa, vaikka tällä niin kuin, Itä-Helsingin päässä metroissa, mutta tämä mun haastateltavassa kertoo, että tämä oli ollut hänen kohdallaan semmoinen tapaus, mikä oli saanut hänet miettimään, että kelpaako hän edustaa johonkin ulkoasiainhallintoon suomalaisia. Ja oli ruvennut epäilemään sitä. Ja mä mietin sen haastattelun kohdassa, kun mä tein sitä. Mä muistan, että kun mä olin hoksannut, kuinka fiksu kaveri on kyseessä. Ja mä mietin, että tämä on tosi iso tappio yhteiskunnalle, kun tämä kaveri toteaa, että hän ei tuolle uralle voi lähteä sen takia, että hän ei kelpaa. Niin kun, hän ei ole tarpeeksi suomalainen. Mm. Ja sä puhut siitä periaatteessa, että mitä enemmän me karsitaan, että ketkä kelpaa meitä edustamaan tai viemään asioita eteenpäin, niin sitä vähemmän meillä on ihmisiä, josta se pitää ottaa se hyöty irti. Ja yleensä niin kuin ihmiset, jotka tulee erilaisista taustoista, niin niillä on erilaisia kokemuksia, niillä saattaa tulla hyvin todennäköisesti myös erilaisia ratkaisuja asioihin. Ja sen takia mä koen, että se on myös voimavara niin kuin monikulttuuriset nuoret ymmärtää yhteiskuntaa eri tavalla, näkee asiat eri tavalla. Ja se on voimavara, jos sen käyttää oikein, jos sen kasvattaa oikein. Se on vähän niin kuin, että se on erilainen vilja, sitä pitää kohdella vähän eri tavalla. Mutta mä ymmärrän täysin. Että eihän siitä ketään hyödy. Jos me kaikki voidaan hyvin, niin kaikki voi hyvin. Et se ei ole kenenkään hyvinvoinnista pois. Joo. Ja sitten tietenkin pahin uhkakuva, mitä mä en itse asiassa yleensä haluaisi nostaa esiin, koska mun mielestä siitä keskustellaan ihan tarpeeksi muutenkin. Mutta siis, että mikä nyt on, siis ei nyt ehkä tällä hetkellä, mutta jokunen vuosi takaperin oli asia, niin kuin, isompikin ongelma oli sitten se, että mikä voi olla myös se reaktio siihen, että sä et koe olevasi ihan täysin hyväksytty yhteiskunnassa. Niin se yksi reaktiomalli on se, että pitäkää tunkkinen, mä lähden jonnekin muualle. Helsingin yliopistossa tehtiin Syyrian ja Irakin lähteneistä vierastaistelijoista tutkimusta, missä tutkittiin sitten, että mitkä oli ollut esimerkiksi niitä motivoivia tekijöitä, minkä takia ihmiset oli päättänyt lähteä vierastaistelijoiksi niin kuin Syyrian ja Irakin konfliktiin. Ja yksi semmoinen keskeinen tekijä oli ollut vähän karikoiden sanottuna, siis semmoinen just tämä kokemus, että mä en ole muslimina hyväksytty täällä. Tuolla on valtio, mikä sanoo olevansa islamilainen. Ehkä mä oon sitten hyväksytty siellä. Sen toteaminen, että ei muslimina pääse ihan täysivaltaiseksi yhteiskunnan jäseneksi, niin oli ollut semmoinen keskeinen tekijä, mikä sitten oli ihmisiä ajanut tuonne konfliktikentille. Jep, ja sitten semmoinen tietynlainen, meillä on aina ihmisillä tapana, the grass is greener in the other side, jos kokee kurjuutta jossain kohtaan jollain tasolla, niin sitten yleensä ihmiset tykkää haaveilla, että okei, ehkä tuolla toisessa päässä on niinku paremmat kekkerit niin sanotusti, mutta tosta vaan tuli mieleen, miten tuohon voi vaikuttaa, mitä tuolle asialle voi tehdä sun mielestä, tai oletko sä miettinyt sitä?
No, no yksi on varmaan se, että mä otaksun, että tämä asia muuttuu ihan omalla painollaan. Et yksi sellainen siis, mitä mä itse ajattelen, että asennekyse nyt osoittaa, mitä Suomessa on tehty, että islam mielletään aika usein niin kuin ei-suomalaisiksi uskonnoksi, että se on jotenkin vierasuskonto Suomessa, vaikka Suomessa on asunut muslimeita sieltä niin kuin 1200-luvulta asti, ja mikä osaltaan kertoo just siitä, että kuinka vahvasti se, mitä me ajatellaan suomalaisuudeksi, linkittyy tietyllä tavalla niin kuin kristinuskoon. Jotkut niin kuin kyselytutkimukset osoittaa myös sen, että nuorempi polvi, tämä meidän polvi, ei enää yhtä vahvasti yhdistä sitä suomalaisuutta ja kristinuskoa. Et siinä, missä jotenkin niin kuin meidän edeltävälle sukupolvelle, nimenomaan jos me puhutaan enemmistö suomalaisista, niin ajatus oli jotenkin semmoinen, että se ihan niin kuin aito suomalaisuus on jollain tavalla kristinuskoa, ja myös se, että semmoiset niin kuin monet kristilliset perinteet, niin kuin se, että mennään kirkossa naimisiin ja lapset kastetaan ja koulussa laulutaan suvivirsiä ja muuta, että ne ei ole siis, että ne ei ollut sille sukupolvelle niinkään uskonnonharjoitusta, vaan semmoisia niin kuin suomalaisia kansallisia perinteitä. Että se kuuluu siihen, että ollaan suomalainen, että menee kirkossa naimisiin. Mutta jotkut kyselyt osoittaa, että tämä meidän sukupolvi on ruvennut kokeen asioita toisin, ja meidän sukupolvi, nimenomaan jos me puhutaan enemmistö suomalaisista, niin ajatus on yhä useammin se, että myös se kristinusko, niin kuin, että se ei kuulu tavallaan niin kuin suomalaisuuteen, että se on niin kuin uskonnollinen valinta, se on uskonnon harjoitusta, että se on niin kuin tavallaan, se ei ole kansallinen perinne mennä kirkossa naimisiin, vaan se on uskonnollinen päätös. Mikä sitten näkyy sillä, että esimerkiksi Helsingissä nykyään vähemmistölapsista kastetaan, ja nyt esimerkiksi jo siis enemmistö suomalaisista avioliitoista solmitaan muualla kuin kirkossa. Ja täällä on ollut tällaisia ihan suoria seurauksia myös, mitkä näkyy. Et mä epäilen, että esimerkiksi tällainen niin kuin kristinuskon ja suomalaisuuden linkki on löytymässä, mikä on mun mielestä siinä mielessä myönteinen asia, että mä haluaisin ajatella, että se just avaa uskonnollisille vähemmistöille mahdollisuuksia kokea enemmän osallisuutta. Ja tämä ei koske pelkästään muslimeita, tämä koskee esimerkiksi uskonnottomia buddalaisia, kaikkia niin kuin eri tällaisia uskonnollisia vähemmistöjä tai uskonnottomia vähemmistöjä, jotka ei ole ihan täysin päässyt mukaan yhteiskuntaan. Oletko sä jotenkin sitä mieltä, että me kuitenkin globalisoidutaan ja sitten enemmän ja enemmän ihmiset käy duunissa Brysselissä, Lontoossa, Pariisissa, ehkä New Yorkissa ja niin edelleen ja vice versa. Eli muualtakin ihmiset tulee enemmän ja enemmän käymään. Et mitä sä luulet, että haihtuuko se kansalliskäsite tietyllä tavalla pikkuhiljaa? Et eihän se nyt päivässä sille yhtäkkiä, mä en nyt tiedä mikä suomalaisuus on, vaan siis tommonen niinku tosi lokeroitu suomalaisuus, tuleeko se niin kuin haihtumaan tai muuttumaan? No varmasti muuttumaan. Joo, no toi on semmoinen kysymys, että mä olin erityisesti niin kuin väitöskirjan alkuvaiheessa, mä mietin tosi paljon, koska no ensinnäkin sen takia, että suomalainen identiteetti, hän sellaisen kuin me saatellaan, se on tietyssä mielessä aika tarkoitushakuisesti ja aika jopa voisi sanoa keinotekoisesti luotu. Et 1800-luvulla silloin ennen kaikkea ruotsinkielinen älymystö tuotti tavallaan näitä niin kuin suomalaisuuden kaanonin keskeisiä teoksia, niin kuin Suomen kirjan ja kaikki muut tämmöiset niin kuin taideteokset, kirjat, mitä me pidetään niin kuin, mitä me pidetään jotenkin sellaisen perinteisen aidoimman nimenomaan suomalaisuuden kulmakivinä, niin ne on ensinnäkin hyvin tietoisesti tehty pönkittään kansallista identiteettiä, ja mikä on myös kiinnostavaa, että ne monet on ruotsinkielisen älymystön tekemiä. Mutta ne on tavallaan, se suomalaisuus on aika tarkoitushakuisesti, aika niin kuin päämäärätietoisesti, jopa aika lyhyessä ajassa rakennettu. Niistä on kiinnostavaa nyt se, että kun ainakin Maastrichtin sopimuksesta asti, niin EU:n tavoitteena on ollut, siis virallisena tavoitteena on ollut tehdä se sama EU-tasolla, siis tehdä eurooppalainen identiteetti ja rakentaa eurooppalainen identiteetti. Ja sen takia meillä on niin kuin Euroopan EU:n hymni, mitä jos osaisi tiedä, mikä se on, mutta siis Oodi ilolle. Sitten on yhteiset passinkannet, yhdenmukaiset rekisterikilvet, siis kaikki tämmöiset, mitä kansalliset symbolit, millä yritetään rakentaa. Joo, millä yritetään rakentaa yleinen eurooppalainen identiteetti. Ja samalla
asennekyselyt osoittaa, että se hanke on kovasti epäonnistunut. Että mitä on tehty niin kuin kansallisiin identiteetteihin ja eurooppalaisiin identiteetteihin liittyviä asennekyselyitä, niin näyttää siltä, että EU-valtioissa on tietty koulutettu nuori keskiluokka, jotka samaistuu semmoiseen yleiseen eurooppalaisuuteen, jotka kokee itse sen ennen kaikkea eurooppalaiseksi. Mutta se on aika pieni porukka. Että sitten sen ulkopuolella niin näyttää, että kansalliset identiteet edelleen jyllää niin kuin vahvoina. Et sitten kun lähdetään sen niin kuin tietyn koulutetun nuoren poppoon ulkopuolelle, niin sitten sille niin kuin yleiselle eurooppalaisuudelle ei ole samaa uskottavuutta. Ja ehkä se näkyy myös osaltaan siinä, että miten paljon tällaiset tällä hetkellä menestyy kaikki tällaiset kansallismieliset puolueet eri puolilla, niin kuin Suomessa perussuomalaiset ja luulen, muut vastaavat. Niin kuin... No periaatteessa mä näen linkin siinä, koska koko ajan just puhutaan EU-vastaista tai sellainen. Totta kai mä näen silleen tuon hyvän asian, että jos on standardit rekkarit ja samanlaiset passit ja se helpottaa. Mun mielestä jos ton pystyisi tehdä niin kuin globaalitasollakin, periaatteessa olisi hyvä. Ja tietenkin silleen, että se valta jotenkin jakautuisi. Ei tietenkin utopiassa silleen tasapuolisesti, mutta eihän se ole ikinä mahdollista, että joku systeemi siinä pitää olla. Ja sitten pitäisi olla joku elin, joka niin kuin tarkistaa, että se pysyy tasapuolisena, koska vähän niin kuin Venäjässä silloin, kun Neuvostoliitto hajosi, niin sitten kaikki sai samat osakkeet siitä, ja sitten mut toiset oli vähän fiksumpia ja osasi ostaa niitä toisilta tai kiristämällä tai ihan miten vaan, mutta siis sama juttu siinä tapahtuu, että jotkut ihmiset, niitä kiinnostaa vaan vähemmän tietyt asiat kuin toiset. Mutta siis mä vaan mietin silleen, no mä en näe mitään niinku syytä, miksei rekkarikilpi olisi, niinku, vaikuttaako tollasetkin asiat vai onko se joku toinen... Hyvä kysymys. Mä oon itse sitä pohdiskellut just siihen nähden, että kun se niin kuin suomalainen kansallinen identiteetti on muodostettu aika samannäköisillä keinoilla kuin millä sitä on nyt yritetty muodostaa sitä niin kuin yleistä eurooppalaista identiteettiä, että on haettu semmoisia kansallisia symboleita. On laadittu liput ja maamelaulut ja muut tämmöiset, että on tieten tahtojen tuotettu kansallisia symboleita kautta on määritelty sitä, että mitä on suomalaisuus. Niin sitten kun samalla on tuotettu tällaisia eurooppalaisuuden symboleita, joiden kautta on pyritty muodostamaan tällaista niin yleistä eurooppalaista identiteettiä, niin miksei se onnistunut? Niin mua oikeasti aika paljon kiinnostaa, että onko aika ollut väärä, että onko niin jotenkin sille suomalaiselle identiteetille ollut enemmän tilausta siinä niin kuin 1800-luvun lopulla. Joo, ehkä varmaan, mutta Vierastetaanko me sitä ajatusta? Koetaanko me, että me ollaan uhassa tai niin, jotain meistä niin, niin lähtee niin, pois? Niin. Mä en tiedä, mutta tämä saattaa myös osaltaan kertoa siitä, että mä kuulun siihen koulutettuun nuoreen porukkaan, joka itse asiassa kokee olevansa aika paljon eurooppalaisia. Että mulla on itselläni on aika vahva semmoinen niin kuin ehkä eurooppalainen tai globaali niin, identiteetti. Et sen takia, niin kun mä itse... Tämä on kysymys, mitä mä en oikein, mihin mulla ei ole vastausta. Kun mä tosiaan tein väitöskirjani sosiaalipsykologian ja uskontieteen yhteistyössä, ja sitten kun mä olin tutkinut kirjeissä esiintyviä käsityksiä suomalaisuudesta ja haastellut kansalaisjärjestöaktiiveja heidän niin kuin kansalaisaktiivisuudestaan, niin tässä vaiheessa mun sosiaalipsykologian ohjaaja kysyi, että okei, ihan kiva, mutta mikä tästä tekee uskontotiedettä? Että sä voisit palauttaa tämän väitöskirjan niin kuin sosiaalipsykologiaa hyvin, että mikä tekee tästä uskontotietoja väitöskirja? Ja mä sitten rupesin miettimään vähän samaa. Ja mä ajattelin, että mä haluan operoida jollain niin kuin uskontotieteen hyvin perinteisellä käsitteellä. Mä päätin ottaa rituaalin käsitteeksi. Ja sitten mä mietin kanssa, että mikä multa puuttuu tästä, kun mä haluan tutkia niin kuin, islamia nyky-Suomessa tai muslimita nyky-Suomessa. Nuoria muslimeita nimenomaan, mikä muuta puuttuu, netti. Niin mä sitten tein yhden artikkelin, kirjoitin Facebook-rukouksista ja siitä, että miten Facebookissa rukoillaan nimenomaan umman niin kuin yhtenäisen tai muslimien globaalin yhteisön puolesta. Siitä, että niin kuin he sellaisissa, mitä sitä sanoisi,
no, posterit, bannerit, siinä lukee olla, fivas olla, seivas olla, kivas veres paussa. Joo, mitä näkyy. Mitä näkyy jossain niin kuin faseryhmässä näkyy? Näkyy just tällaisia vähän. Mun mielestä on vähän silleen vastenmielistä. Mä itse aina kokenut. Tai silleen totta kai se ei tarkoita, että vaan, koska mä koen sen vastenmieliseksi, että se on huono asia tai että kaikki näkee sen, mitä mä näen. Mä koen silleen, että miksi pitää todistella. Mä tykkään siitä, että jos on jotain taidetta tai jotain, niin kuin, mitä siihen pystyy lisää. Tai silleen, että onko uskonto tota? Tiedätkö, se on se kysymys. Vai onko se sitä, että me eletään se? Tiedätkö, että eikö se ole niin kuin enemmän sitä living tradition? Tai, no en mä tiedä. Toisaalta mä tykkään taas symboleista, että mullakin on symboleita. Mutta mä tykkään lisää siihen taidetta. Mutta anyway. Mutta se on tosi kiinnostava kysymys. Siis se oli yksi semmoinen, mistä uskontieteilijät että paljon keskustelee just, että tavallaan tämä niin kuin e-uskonnollisuus tai internetuskonnollisuus on ollut semmoinen teema, mitä on viime aikoina paljon, viime vuosina paljon tutkittu. Ja se iso kysymys on just, että missä mielessä on sama eri, että missä mielessä niin kuin se, että me tehdään joku rituaali, vaikka nyt tuo, että me tehdään se netissä, niin missä mielessä se vastaa sitä, että mitä me tehtäisiin niin kuin internetin ulkopuolella. Mua kiehtoo se tosi paljon. Joo, tämä on tosi mielenkiintoista, koska mä en edes näe sitä niin kuin periaatteessana duaa tai rituaalina tai pyyntörukouksena. Mä en näe sitä sellaisena, ei sen takia, että onko se vai ei, vaan että mulle ei tullut edes mieleen tota. Mutta se kiinnostavaa olikin. Mutta kiinnostavaa onkin se, että mitä mä esimerkiksi pohdiskelin sen artikkelin kohdalla, se, että tosi moni sitten näiden faseryhmien kävijöistä ilmaisi... kommentoi sinne jotain sellaista, mikä ikään kuin viestittää, että he olisivat kokenut sen. Jotain just tällaista. Ja sitten mietin paljon siinä niinku artikkelissa ja keskustelin ohjaajan kanssa ja muista, että mistä se sitten kertoo, että pitääkö se niinku, se, että joku kommaa siihen sen aamiin, että kertooko se siihen, että he niinku suhtautuu tähän niinku rukouksena, vai onko se enemmän, kertooko se enemmän siitä, että se on vähän niinku tykkäysnappi. Tai kokeeko se, että se on melkein velvollisuus hänelle, että hei, niin. Tuolla tapahtuu jotain hyvää, se on amen for you, brother. Ja tämä on sellainen kysymys, mitä mä en vieläkään itse asiassa tiedä, mutta mikä on tosi kiinnostavaa nyt, kun kuitenkin internet enemmän ja enemmän läpäisee kaikkea, mitä me oikeastaan elämän kaikki osa-alueita. Pahin mun mielestä, mun kategoriasta. No. Like this, siinä on joku Allah tai Muhammad kuva, ja sitten sallallahu alaihi wasallam. Ja sitten siinä saattaa olla silleen, että okei, okay, if you like this, you know, you're with the group of Allah tai jotain tällaista. If you don't like this, tiedätkö, shaitan wins tai tälleen. Tiedätkö, että jos sä tykkäät tästä, tykkäät niin sä oot Jumalan puolella. Jos sä tykkäät tästä tai jaat tätä, niin sitten niin kuin, saatana voitti tai sai pisteen. Mä oon silleen, ketä pitää näitä pisteitä? Missä rekisteriksi näitä pidetään? Sitten mä oon vaan silleen, että... Niin kuin, toi on hieno ilmiönä ja tiedätkö, by all means mä en saa mitenkään kommentoida tai mun tuliskaan kommentoida, miten ihmiset haluaa harjoittaa niiden uskontoa, mutta mä itse henkilökohtaisena koen vaan silleen, että se ei ehkä ole se, minkä takia tämä uskonto tuli alas, tiedätkö. Mutta toinen, mikä taas sellainen ilmiö netissä, mistä mä tykkään, meemit. Muslimimeemit. Joo, mulla itse asiassa oli tarkoitus. Yksi hyvä semmoinen... ryhmä on semmoinen your dalil is weak so you are a bad person. Okay. Et sun todisteet on heikkoja, joten sä oot huono ihminen. Niin se on niinku ironiaa. Se on tullut tietyllä tavalla vastaiskuna niinku salafeille, koska salafit yleensä where's your dalil bro? Todisteet on. Joo. Täytyy tsekkaa. Mulla itse asiassa oli eilen tarkoitus, ennen kuin korona muutti suunnitelmat, mulla eilen tarkoitus oli pitää luento islamilaisesta populaarikulttuurista. Mulla tarkoitus oli näyttää paljon meemejä, koska mä oon ihan samaa mieltä. Muslimimeemit on ihan mahtavia. Joo, mä oon nyt kanssa paljon itse sillan tutkimuksen puitteissa kattonut ja myöhemminkin, että se on musta tosi kiinnostava ilmiö. Mitä tapahtui siinä internet-tutkimuksessa? Tai... mua kiinnosti jollain tavalla... siinä yhteydessä siinä ehkä että se että miten niin kuin umma esitetään ja
miten sen puolesta rukoillaan. Ja niille, jotka niin kuin, ei muslimit tai... Niin kuin kansainvälinen rajat ylittävä muslimiyhteisö, kaikki muslimit. Mm. Ja musta tuntuu, että siinä ei sinällään niin kuin ehkä tullut siinä artikkelissa tälleen tajunnan rajoittavia uusia löytöjä, että ehkä se, mikä siinä tuli todettua, oli semmoinen, mikä on todettu moneen kertaan eurooppalaisessa tutkimus muutenkin, että umma on erityisesti ehkä nuorelle Euroopassa kasvaneelle muslimisukupolvelle keskeinen samaistumiskohde. Et mikä on aika luontavaa sellaisessa tilanteessa, missä niin kuin aika ajatellaan, että Suomessa eletään Suomen muslimiyhteisö, tai mä en edes tykkää puhua muslimiyhteisöstä, koska meillä on niin monia muslimiyhteisöjä, mä tykkään puhua vaikka muslimiväestöstä tai muslimitaustaisesta väestöstä, niin tämä meidän Suomen muslimitaustainen väestö on kielellisesti, etnisesti, kansallisesti niin kauhean monimuotoista. Mm. Että sitten kun vaikka ajattelet, että meillä koulussa on islamin opetusta, samassa luokassa siellä on oppilaita, jotka tulee Somaliasta, tai jotta juuret on Somaliassa ja Turkista eri puolilta. Islam on muotoutunut aika erilaiseksi eri maissa. Ne on aika luontaista, että siinä kohtaa rupeaa miettimään, että mikä... terminologiat on tosi erilaisia. Esimerkiksi salah on arabian kielellä rukous, mutta sitten taas turkki, persia, siellä sanotaan namaz. Ja sitten niinku mistä me tullaan niinku Indo-Pakistan, niin me sanotaan myös namaz, koska ne on lähempänä meitä kuin arabia on siinä välissä, jos katsoo. Me ollaan saatu islam sitä kautta. Niin joo, että on tosi mielenkiintoista, mä muistan, kun mä kasvoin, niin mä oon silleen, että joo, nyt on salah-aika. Sitten mä oon silleen, salah, mikä tää on? Ja sit myöhemmin niin kuin oivaa se, että okei, eli namaz onkin salah, tiedätkö? Joo. Mutta joo, toi oli vaan tämmöinen pieni asia, joka tuli mieleen. Joo, mutta mä käyn kuvastaa sitä tilannetta, että islam on muotoutunut itse asiassa huomattavan erinäköiseksi eri puolilla maailmaa. Ja sit se on vasta mielenkiintoista, koska noi koulukunnat on erilaisia eri paikoissa, ja se johtuu ihan siitä, että minne sä oot syntynyt, että mihin koulukuntaan sä tulet. Että jos sä oot syntynyt Suomessa, sä oot luteri tai ortodoksi, kristiuskonto tai lestorialainen, mutta et se, että sä oot niinku katolinen, se prosenttimäärä on pienempi Suomessa, ymmärrätkö mä meinaan. Mutta sitten, kun kaikkialta tulee näitä muslimeita yhteen paikkaan, niin sitten kaikki on silleen, miksi noi tekee vähän eri tavalla näitä? Joo, mikä näyttäytyy sitten, se seuraus on se, mikä on ihan luonteva seuraus, että sitten mikä näyttäytyy mun tutkimuksessa, mikä on näyttäytynyt tosi monessa Euroopassa tehdyssä tutkimuksessa, mikä on luonteva seuraus sitten, kun sä huomaat, että ympärillä on ihmisiä, jotka kaikki sanoo olevansa muslimilta, mutta ne tekee eri tavalla, on se, että rupeaa miettimään, että okei, että mikä on se islam? Ja ruvetaan sitten etsiä sitä, että mikä on se ortodoksinen, mikä on se oikea islam, mikä on se todellinen islam siellä kaikkien niin kuin kansallisten etnisten perinteiden takana. Ja tosi monet mun niin kuin tutkimat nuoret teki ihan selkeän rajavedon niin kuin kulttuuri ja uskonnon välillä. Monet puhuu sitä, että paljon se, että mitä vanhempien sukupolvi tekee, niin se on sitä kulttuuria, että se ei kuulu siihen niin kuin oikeaan islamiin. Ja mitä ne näkisit, mikä on oikea islam? Mitkä asiat rajataan niin kuin oikein islamiin sitten? Mitkä asiat assosioidaan oikein islamiin ja mitkä asiat assosioidaan kulttuuriin? No ehkä helppo on sellainen, että ruoka on kulttuuri. Joo, monet asiat, joo. Niin. Joo ehkä, ja sitten, että ei syödä sikaa, niin se on taas islamiin. Joo. Mutta mitkä asiat? Ja sitten aika moni, musta tuntuu, että aika moni, muhastama nuori, kun mä kysyin tästä, niin oli aika haluttomia määrittelemään sitä. Et mikä ehkä myös kertoo sit siitä, että moni ehkä nuori ei, että se on vähän semmoinen Allah knows best juttu, että moni nuori ehkä koki, että ei ole aika haluton tälleen ei-muslimin kanssa näyttäytymään silleen uskonnon spesialistina, niin että nyt minä tässä määrittelen, mikä on todellinen islam, että musta tuntuu, että se ei ollut ehkä siihen halukkaita, että ehkä se, että mitä se näyttäytyi eniten noissa haastatteluissa, oli silleen vähän semmoisen negatiivisen määrittelyn kautta, siis siinä mielessä, että mä tarkoitan negatiivisena nyt sitä, että määriteltiin niitä asioita, mitkä ei niinkään, että oltaisiin määritelty, että mitkä asiat kuuluu siihen oikeaan islamiin, vaan määriteltiin ne, että mitkä ei kuulu. Että just, että okei, että vanhemmat tekee näin, mutta se, ja ajattelee, että tämä on islami, mutta tämä itse asiassa nousee kulttuurista, joten se ei ole olennainen, että se voidaan jättää. Eli toisin sanoen, olisikohan se silleen, että hei, mun ei tarvi laulaa noita bengalinkielisiä islamilaisia lauluja, koska ne ei oikeasti kuulu mihinkään. Profeetta ei missään sano, että laula bengaliksi tätä laulua. Esimerkiksi just tällaisia. Että mitkä... Okei, mulla on traumat siitä. Okei, mutta sä tiedät, mistä mä puhun. Joo, ja tämä oli siis semmoinen juttu, mitä moni puhuu. Että moni puhuu, että he olivat oppineet tietyt asiat, vanhemmilta oppineet tietyt asiat kuuluu islamiin.
Ja sitten huomaa, että heidän niin kuin kaverinsa koulussa tai muutamin kanssa on, niin ei teekään niitä. Ja sitten rupeaa miettimään, että onko nämä nyt oikeasti osa sitä niin kuin oikeata islamia, sitä niin kuin todellista islamia. Ja tullut siihen tulokseen, että ei ole, että nämä on silleen niin kuin kulttuuri, mistä ei, että et voi olla muslimi, vaikka ei pidä kiinni niistä. Joo. Että tämä oli sellainen niin kuin ehkä niin kuin hakee moni totemus. Silloin niin kuin, että okei, no mun ei tarvii tehdä näitä. Mun tarvii rukoilla, koska se kuuluu uskontoon. Joo, sitä ei kukaan kyseenalaistanut missään vaiheessa. Että, mut sitten mun ei tarvii tehdä tätä tiettyä, vaikka laulaa uskonnollisia lauluja. Just tällaisia, just tällaisia. Tai mennä johonkin tietynlaiseen. No sitten vaikka esimerkiksi jotkut voi sanoa profeetan syntymäpäivää, että onko se nyt sellainen traditio, mitä profeetta itse teki, tai hänen niin kuin ensimmäiset kolme niin kuin, sukupolvea harjoitti. Mutta se tuli taas islamilaiseen kulttuuriin monessa paikassa. Juhlitaan sitä eri tavalla. Joo, ja sitten jotkut on silleen, että okei, me puhutaan nyt innovaatiosta niin sanotusti business. Joo, ja sitten niin tulee tosi paljon just sitä, hetki pieni, että aletaan niin kuin karsia asioita pois, mitä ei tarvitse tehdä, ja keskitytään vaan siihen niin kuin, vähän niin kuin startupit, tehdään yksi asia hyvin, ja sitten uudestaan muuta. Niin, ja sitten ehkä se, että monet nuoret oli, koska ne oli ruvennut, ylipäätään ne oli ruvennut pohtimaan sitä kysymystä, että onko kaikki se, mitä vanhempien sukupolvi pitää islamiin kuuluvana, niin onko se sitä. Että koska ne oli tämä ruvennut pohtimaan, niin monet oli sitten ruvennut myös etsimään aika paljon tietoa. Ja nämä monet mun tutkimat haastelemat nuoret olikin sitten silleen hyvin perillä muun muassa sitä, että miten niin kuin erinäköisiä vastauksia johonkin kysymyksiin voi liittyä. Se alkaa vaikka se, että eri lakikoulukunnilla on erilainen käsitys siitä, että missä kohtaa käsiä pidetään rukoillessa. Onko se nyt tässä nava ylä- vai nava alapuolella ja näin poispäin. Vai pidätkö sä niitä täällä? Tavallaan niin kuin, tällaisista kysymyksistä, että mitkä vanhemmilla oli ollut ehkä semmoinen selkeä vastaus, että tässä ne on, kun ne on aina opetettu, että ne on siellä. Niin nämä nuoret sitten monet olikin todennut, että itse asiassa ei välttämättä, että tähän on niin kuin erinäköisiä vastauksia. Nämä eri lakikoulukunnat on tästä erilaisia. Toi on niin positiivinen mun mielestä näkemys siihen, että hei, tähän on monta ratkaisua, mutta sitten mä veikkaan itse omista kokemuksista, koska mä kuulun ehkä ensimmäiseen kategoriaan jossain vaiheessa, että ei, on yksi tapa tehdä oikein ja muut tapat on vähemmän oikein. Ja sitten, mutta sitten kun viisastuin tässä samalla, niin sitten ymmärsin, että se asia ei olekaan niin mustavalkoinen asia. Ja sitten jotenkin, että mitä enemmän ymmärtää ja oppii historiasta, niin sitä enemmän ymmärtää, kuinka pihalla on. Tai silleen, että kuinka tuntuu pahalta sanoa, koska jotkut voi niin kuin uskonnon näkökulmasta, kun sä kuulut uskonnolliseen ryhmään, jos sä kyseenalaistat sitä millään tasolla, niin se on aina silleen, että okei, sä kyseenalaistat uskonnollista identiteettiä, kyseenalaista, että kuulut sä enää meidän joukkoon. Ja taas tulee tämä käsitys siitä, että hei, kuuluuks joku johonkin joukkoon, jos sitä kyseenalaista, no onko se edes muslimi, tiedätkö? Ja se voi sama asia olla silleen, että jos kaikki kyseenalaista, no onko se Teemu Pauha oikeasti mikä islamin asiantuntija tai tietäjä? Kyllä, ja jos kaikki muslimit heittää ton, niin jossain vaiheessa alkaa tuntua sun identiteetissä. Tosi pahalta, joo. Kyllä, niin sen takia mä oon varovainen periaatteessa, mitä mä sanon tässä, mutta siis mitä enemmän sä yrität katsoa asiaa objektiivisesti, sä huomaat, että kaikilla on näkökulma, kaikilla on tulokulma, ja miksi mun tulokulma pitäisi olla jotenkin oikea verrattuna muiden tulokulmiin lähtökohtaisesti? Tämä on niin kuin, mun mielestä terve tapa ajatella asiaa. Siis sehän niin kuin mut tieto lisää taas tuskaa. Niin. Siis mä sen takia aina tuskissa. Joo, siis uskontieteelle on helppo tuolla silleen yhtyä, että uskontieteen näkökulmasta uskontotiede ei tieteenalainen voi ottaa kantaa niin kuin uskonnon totuusväittämiin. Että silloin kun mä teen islamiin liittyvää tutkimusta, niin mä en voi ottaa tavallaan tieteentekijänä mitään kantaa siihen, onko islam totta tai niin, siis, islamilainen viesti totuus. No, vaikka esimerkiksi siihen, että onko Jumala siinä mielessä, kuin se islamissa ymmärretään tai ylipäätään, niin onko se olemassa vai ei? Et mä en voi ottaa kantaa, että se on, mutta mä en myöskään voi ottaa itse kantaa, että sitä ei olisi. Että se kumpikaan ei ole siihen niin kuin meidän tieteenalan kuuluva kanta. Mutta siitä tulee sitten se haaste, että kun me ei voi ottaa kantaa niihin uskonnollisiin totuusväittämiin, että meillä itse asiassa on hirveän paljon keskenään erinäköisiä perinteitä, jotka kaikki ajattelee, että ne on islamia.
ja muslimeita, jotka ajattelee, että kaikki edustaa muslimeita. Ja osa näistä on niin kuin keskenään ristiriidassa, osa ei. Niin mitä meidän pitäisi tästä ajatella, koska mehän ei voida mennä minkään puolelle näistä. Niin sen takia uskonteita, että usein puhuukin mieluummin, että niin kuin islameista, että meillä on useita erilaisia islameita. Ja tässä on se niin kuin ehkä se uskontotieteen ja muslimin näkökulma ero, että muslimillahan on kaikki oikeus ajatella, että tämä mun tulkintani on oikea. Jumala sen takaa tai kuka takaakaan, että muslimilla on siihen kaikki oikeus ottaa se niin kuin sitoutua uskonnollisesti johonkin tiettyyn kantaan, mutta uskontieteellä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin ajatella, että meillä on erinäköisiä tulkintoja, jotka meidän näkökulmasta on kaikki yhtä legitiimejä kuin... Niin. Koska teillä ei ole semmoista tietynlaista... Meillä ei ole sitä jumalapositiota, niin, mistä... Niin, tai semmoista mistä... emotionaalista sidettä, koska siinä on tietynlainen... sä voit tutkia rationaalisesti periaatteessa niitä tekstejä, tekstin lähteitä ja tekstin niin kuin valideja ja tälleen, mutta sitten taas, että se hengellinen puoli tai se vakaumuksellinen puolihan ei ole siinä, niin sitten sehän, mutta se on ihan mielenkiintoista ja mun mielestä se on eye-opening niin sanotusti, että silmää avaavia ja ylipäätänsä, niin kuin, että me ollaan kaikki täällä maailmassa, tiedätkö, tämä on yhtä outo paikka meille kaikille, tiedätkö, että miksi ei vaan opita toisista lisää. Mä oon ollut muutaman vuoden sosiaalipsykologialla, sosiaalipsykologian oppiaineessa, missä mä itse asiassa oon tehnyt ihan toisenlaista tutkimusta, tai no tavallaan toisenlaista, tavallaan se liittyy myös identiteettiin. Mä oon tutkinut, meillä on ollut semmoinen iso kyselyaineisto, koottu 4 eri maasta, josta Suomi on yksi, niin meillä on ollut semmoinen 200 henkilöä, jotka sanoivat, että niin kuin uskoo Jumalaan ja kuuluu nimenomaan niin kuin enemmistöuskontoon, mikä on tässä tapauksessa kaikkialla ollut protestanttinen kristiusko. Ja sitten 200 ihmistä, jotka sanoivat, että on vastannut meidän ekaan kysymykseen, mikä on liittynyt jumaluskomiseen siihen, että niin on sanonut, että ei usko Jumalaa. Niin mä oon sitten tehnyt siitä tämmöistä niin kuin ison otoksen tilastoaineistoa siitä, että miten nämä, jotka ei usko Jumalaan, niin suhtautuu erinäköisiin uskonnollisiin ryhmiin, sekä siihen enemmistöuskontoon, että uskonnollisiin vähemmistöön yleensä, että muslimeihin erityisesti. Että miten he suhtautuu niihin, ja onko sillä yhteyttä siihen, että onko nämä vastaajat, jotka tähän kyselyyn on vastannut, että onko ne itse joskus uskonut, koska siitä meillä myös on tietoa, että onko ne joskus uskonut vai ei. Ja siitä oli ihan kiinnostavia tuloksia, mutta hyvin tämmöistä tilaston numeron murskausta ollut se. Ja se, mitä mä nyt teen tällä hetkellä, on se, että mulla on tämmöinen uusi tutkimushanke käynnistynyt just, että mä tutkin ennen kaikkea shia-nuoria, koska jossain vaiheessa hoksasin, että shialaisuudessa Suomessa ei ole tehty vielä käytännössä ollenkaan tutkimusta, niin ajattelin, että nostetaan sitä myös tänne suomalaisen tutkimuksen kartalle, niin tutkin shia-nuorten suhdetta Koraaniin, että miten he käyttää Koraania arjessaan. Käytätkö se vertauksena sit sunni nuoria vai onko se vaan pelkästään heidän suhde Koraniin, tai niin. No tämä on vielä vähän toiseksi avoin kysymys. Nyt mä oon kerännyt toiseksi aineistoa pelkästään siihen nuorilta. Ja mä tässä koko ajan mietin vähän, että ottaisiko siihen niin kuin, jonkunnäköistä vertailukohtaa sit sunneihin. Mä en vielä sitä ole tehnyt, mä en ole vielä tämän suhteen ihan niin kuin päätynyt lopputulemiin. Et toiseksi mä oon nyt keskittynyt niihin shioihin. Se liittyy aika paljon just siihen, että shialaisuutta ei Suomessa aikaisemmin ole tutkittu, että mä haluan niin kuin sen takia siihen keskittyä. Ja myös siksi, että me yhden kollegan kanssa nyt ollaan tehty uusia arvioita. Meillähän ylipäätään on hyvin vähän hatara käsitys siitä, paljonko Suomessa on muslimeita. Sitä ei mitään tarkkoja lukuja olemassa. Mikä se hatara käsitys on? Tai mikä se luku on? No nyt kun olen iloinen, että kysyit, koska mä tällä hetkellä olen, vaikka itse sanoinkin, mä oon Suomessa henkilö, joka sen parhaimmin tietää. Nice. Että tarkkana. Joo, siis... Siis tähän liittyy siihen, että meidän ainoa virallinen tilasto on rekisteröityneiden uskonnollisten yhdyskuntien jäsenmäärä. Ja islamilaisilla yhdyskunnilla Suomessa on rekisteröityillä yhdyskunnilla on semmoiset 12 000 risat jäsentä, oli viimeisen luku, mitä mä tarkistin tuossa vuodenvaihteen kieppeillä, vähän päälle 12 000 jäsentä. Mutta me samalla tiedetään, että iso osa niistä ihmistä, jotka Suomessa määrittelee jotenkin itseänsä muslimeiksi, ei kuulu niihin niin kuin rekisteröityneissä yhdyskuntia, että käy kyllä moskeassa vaikka rukoilemassa ja on niin kuin harjoittaa islamia, mutta ei vaan kuulu ei vaan suorittanut sitä paperityötä. Ei ole liittynyt sinne. Et sen takia niin kuin se ja tämä ei ole mitenkään pelkästään islamiin liittyvä asia, että me tiedetään, että kaikki maahanmuuttajaenemmistöiset uskontoperinteet Suomessa on sellaisia, että
mikä kertoo sitä, että Suomi on yhdistysten luvattu maa. Meillä on kerho joka lähtee. Meillä on kerho jopa uskonharjoitusta varten. Se välttämättä ei ole ihan samoin kaikkialla. Monelle muslimille voi olla outo ajatus, että pitää kuulla kerhoa. Pystyisit sä heittämään jotain kuitenkin sellaista lukua, että mikä sitten se todellisuus on, että 12 000 on joo. About niin kuin, ihmisiä, jotka on rekisteröinyt. Mä olen rekisteröinyt kanssa, niin mä kuulun tuohon. Okei, sit sä oot siinä 12 000. Me ollaan tehty nyt sitten yhden kollegan kanssa, joka tästä aikaisemmin on tehnyt arvioita, Martikaisen Tuomas tuolta Siirtolaisinstituutista, niin me ollaan... Joo, itse asiassa on tavannut hänet. Joo. Hän on sitten tehnyt niin kuin aikaisempia arvioita, että melkein kaikki lukumäärät, mitä meillä eri tahoissa esitetään, niin eri tahoilla on esitetty viimeisen 10 vuoden aikana, niin ne tulee Tuomakselta. Niin, mutta me ollaan nyt Tuomaksen kanssa tekemässä sitten uutta arviota parhaillaan, ja se perustuu siis siihen, että me tiedetään, kun muslimit Suomessa edelleen on pitkälti maahanmuuttajaenemmistöinen uskontoryhmä, ei pelkästään, mutta enemmistöinen joka tapauksessa, niin me tiedetään tilastokeskuksessa ihmisten, mitä tilastokeskus sanoo taustamaiksi, että mistä heidän vanhempansa on syntynyt ja myös heidän niin kuin, oma syntymämaansa. Niin me tällä perusteella ollaan niin kuin, tehty sitä arviota, että me tiedetään paljonko on vaikka Suomessa sellaisia ihmisiä, joiden tausta on Somaliassa, ja me tiedetään, mikä on Somalian uskontojakauma. Jos me oletetaan, että Suomen somalit on muslimeita suunnilleen samassa suhteessa kuin Somaliassa, niin tässä on erinäköisiä ongelmia tässä laskelmassa ja arviossa, mutta tämä nyt on, mä ajattelen, että tämä on suuntaantava. Mutta niin, se on suuntaantava. Se on suuntaantava. Ja tällä periaatteella, kun me arvioidaan näin, niin me saataisiin sillä, että Suomessa olisi semmoinen suunnilleen 100, valistuneen arvaus, mikä mulla on tällä hetkellä, on semmoinen 110 000 muslimia taustaista henkilöä, todennäköisemmin vähän päälle kuin vähän alle. Että sanotaan 110-120 000, että sitä luokkaa. Mutta tämä on tosiaan siis sellaisia, että tämä ei vielä kerro sitä, että nämä kaikki 110 vaikka niin kuin rukoilisi päivittäin ja kävisi moskeijassa, niin. Vaan että heillä on perhe- tai sukutaustan kautta jonkunnäköinen yhteys islamiin, että he on niin, että tavallaan se kuvastaa enemmän tämmöistä taustaa. Se kuvaa muslimitaustaisuutta. Mutta se on se niin kuin valistuneen arvoisi, mitä me tällä hetkellä on. Ja se, että miksi niin kuin keskityn sielaisuuteen, on se, että näyttää, että heistä isompi osa on shiioja kuin mitä me ollaan luultu. Että se niin kuin, vielä 10 vuotta sitten tulee se arviossa arvioita, että Suomessa muslimista ehkä 10% olisi shiioja, mutta nyt meidän nämä uudet arviot olisi sitä, että heistä ehkä 1/5 tai jopa 1/4 voisi olla shiioja, mikä on enemmän. Mikä varmasti niin kuin vaikuttaa toi 2015 jälkeen toi pakolaiskriisi. Joo, Irakista tuli paljon ihmisiä silloin. Irak on shia enemmistö. Joo. Tosi paljon. Tämä Afganistanin tausta siellä. Joo, ja Suomeen vielä on afgaanien muuttoliike ollut sille valikoitunutta, että vaikka shiat sinällään Afganistanissakin on vähemmistö, niin itse asiassa Suomeen on tullut paljon Afganistanista nimenomaan shioja. Mutta että näyttää siltä, että Suomessa on enemmän shioja kuin mitä me luultiin, niin sen takia me nyt ollaan tai mä haluan myös vähän nostaa sitä shiojen tutkimusprofiilia, että vähän herätellä, että hei, että meillä on tällainenkin uskonnollinen ryhmä. Ja mun mielestä on hyvä, että mitä enemmän saadaan tietoa, niin sitä enemmän me tiedetään. Joo. Sitä enemmän me voidaan tehdä sellaisia ratkaisuja, mikä hyödyntää kaikkea. Yksi asia, mistä mä oon niinku halunnut tosi paljon puhua sunkaan ja ehkä ollut läsnä omassa elämässä, on identiteettikriisi. No mun logo on sellainen, missä on parta ja mulla on ollut parta. Yleensä mulla on tosi iso parta. Onkohan mulla identiteettikriisi? Kun mun tekee lyhentää. Heti lähti ikä ja nyt mä voin sanoa 17. En mä tiedä, onko tää huono läppä. kyllä. Ja kaikki mun friendit on silleen, että ootko nyt niitä I'm 17 äijä. Mutta identiteettikriisi. Ei ole vaan semmonen asia, mitä maahanmuuttajat käy läpi. Varmasti maahanmuuttajilla ehkä se tulee, tai maahanmuuttajatausta siitä, tai ihmiset, jotka on niinku people of color, tai jotka ei ehkä välttämättä näytä siltä alkuperäisväestöltä niinku Suomessa, niin kokee tämän ja käy läpi. Itse Henkko, niinku, oma tausta on siinä, että nuorempana koin, että se rap, jenkki-rap-kulttuuri oli tosi cool, ja se oli vähän niinku semmoinen, mihin pystyi samaistumaan. Tummempaa väkeä,
ja sitten koin itsekin, että kuuluu enemmän siihen kuin, niin kuin vaalempaan väkeen. Ja sitten niin kuin rock ja kaikki tällaiset, niin että ehkä enemmän kuuluu. Tämä, puhutaan nyt yläaste iästä, niin että ehkä kuuluu sitten suomalaisille. Sitten niin kuin myöhemmin islamilainen identiteetti vahvistui enemmän. Ja sitten no, käynyt vähän erilaisia vaiheita, mutta sitten se tulee joskus se identiteettikriisi, että mä olin vuoden alusta, mun identiteetti oli salivideojen kuvaaja, ja mä tein sen ihan kiitettävästi ja kehityin siinä ihan hyvin, ja sitten kun se loppui syystä tai toisesta, niin sitten taas oli silleen, kuka mä oon, mitä mä teen, joudunko mä palaa takaisin mun tylsään podcastiin, näin, toivottavasti et tylsä. Mutta kerro vähän, mistä se tulee? Tai silleen, mä tiedän, miltä se tuntuu. Mikä on se syy, miksi me koetaan? Tai mikä se on? Mistä, joo. No, semmoinen klassinen näkemys, mikä on ennen kaikkea kehityspsykologiassa. Tällainen herra kuin Erik Eriksson, joka on ehkä identiteetin tutkimuksen nimenomaan psykologiassa tällainen edelläkävijä, ehkä edelleenkin isoimpia nimiä, mikä aina pitää mainita, niin hän ajatteli, että identiteettikriisi on nimenomaan tällainen niin kuin nuoruuden kehitystehtävä, mikä liittyy siihen, että yhtäkkiä me tullaan ikään, missä tapahtuu isoja muutoksia yhtäältä niin kuin biologisesti, mutta toisaalta myös henkisesti ja myös sosiaalisesti, että me tullaan tilanteeseen, jossa itse asiassa täytyy ruveta tekemään. Rooli. Meidän roolit muuttuu. Me siirrytään yhdestä roolista toiseen, niin kuin se lapsuuden rooli enemmän tai vähemmän jätetään taakse, että rupeaa tulemaan niin kuin vastuuta, velvollisuuksia, ja pitää ruveta tekemään valintoja aika paljon. Minne mä lähden opiskelemaan, mikä musta isona tulee, mihin mä keskityn, että rupeaa tulemaan kaiken näköisiä tuollaisia roolipaineita. Ja Erikssonin pointti on se, että se niinku kuuluu siihen kehitystehtävään, että se tavallaan täytyy läpikäydä. Että se on kehitysvaihe, jonka niinku, mikä on niinku sille iän mukainen kriisi, että se tietyllä tavalla niinku pitää vaan läpikäydä. Tuleeko se myös niinku tulevaisuudessakin, että sitten kun pääsee tietyn keski-ikään tai keski-iän läpi ja sitten Joo. tulee se keski-iän kriisi, onko se taas toisenlainen identiteettikriisi, että kuka mä oon nyt keski-ikäisenä? Joo, no, millainen keski-ikäinen olen? niin, että se on tavallaan tämä monien elämänkaariteoreetikoiden näkemys on ollut just se, että tietyssä mielessä usein, että me läpikäydään ainakin joku tämmöinen vähän vastaavallinen kriisi. Usein semmoisessa tilanteessa, kun jollain tavalla meidän suhde ulkoiseen, niin kuin ulkoisiin puitteisiin muuttuu. Mä sanoisin, onko tämä sama asia, identiteettikriisi ja tuommoinen existential crisis? Se usein ilmenee samalla tavalla, että periaatteessa vaikka se nousee siitä niin kuin esimerkiksi sitten niin roolikysymyksistä, että mä aikuistun ja mun pitäisi ruveta miettimään, että mikä musta isona tulee. Tai sitten vaihtoehtoisesti niin kuin, siinä keski-ikäisenä se, että esimerkiksi lapset lähtee kotoa tai itse lähtee työelämästä, että mitä mä nyt teen, että mitä mä rupean harrastelemaan. Että vaikka se nousee tällaisista roolimuutoksista, mitkä liittyy tällaisiin arkisiin rooleihin, niin se kuitenkin kytkeytyy tietyllä tavalla myös aina niihin eksistentiaalisiin kysymyksiin, koska monesti just se, koska se edellyttää nämä vaiheet sitä, että me valitaan elämän suuntaa ja joitain lähtökohtia, mistä valita elämällä sitä suuntaa. Ja monesti tietyllä tavalla niin kuin meidän eksistentiaaliset periaatteet, mitkä elämässä on hyvää, pahaa, tavoittelemisen arvosta, on sellaisia asioita, mitkä määrittää, että millä perusteella me tehdään niitä elämänvalintoja, minkä näköisiä rooleja me lähdetään valitsemaan. Niin usein sen takia näihin liittyy myös semmoinen niin kuin eksistentiaalinen ulottuvuus. Mä mietin vaan niitä ihmisiä, jotka niin kuin periaatteessa kuuluu tai joutuu luokitella itsensä jonkun heimon kautta, niin sanotusti. Ja sitten jos ne tekee sellaisia päätöksiä, mitkä menee heimon vastakohtaisesti, tai vastakohtaan, tai sellaisia päätöksiä, mitkä ei ehkä miellytä sitä isompaa heimoa, niin sitten alkaa miettiä sitä, että mihin heimoon kuuluu, niin onko se taas identiteettikriisi tai eksistentiaalinen kriisi, tai se, että meillä on kuitenkin tarve pysyä jossain heimossa. Että olkoon se niinku sulle tutkija heimo tai
en tiedä mikä mun heimo on, mutta siis muslimiheimo, tai siis niin. Joo, siis se, no, mä itse olen ainakin, se mitä mä itse olen jonkin verran tutkinut ja mistä mä olen opettanutkin, on itse asiassa ollut toi islamista luopuminen. Mä olen joskus tehnyt siitä vähän kirjoittanut, että minkä näköisenä prosessi esimerkiksi se voi olla. Ja siitä on jotkut, mä en ole tätä todennut, mutta kollega on omissa tutkimuksissa esittely vertailukohdan, että itse asiassa niin kuin uskosta luopuminen muistuttaa prosessina niin kaapista tulemista. Sillä lailla, että jossain vaiheessa sä oot osa sitä niin kuin heimoa, sä oot osa sitä yhteisöä, ja jossain vaiheessa sä huomaat itsessä sellaisia ajatuksia, jotka itse asiassa menee vastoin sitä. Että sä löydät itsestäsi sellaisen ajatuksen, että tämä ei ehkä välttämättä, tämä ei tunnu oikealta. Ja rupeakin miettimään, että, ja ensin useimmiten ihmiset yrittää piilottaa, ne yrittää kieltää, ne yrittää kätkeä ne jollain tavalla, mutta ne ajatukset harvemmin sitten katoo, usein ne kasvaa. Ne, joo. Jossain vaiheessa se kasvaa niin isoksi ne ajatukset, että niitä ei enää pysty kieltämään, että minkä seurauksena on se, että on pakko hyväksyä itselleen itse sellaisena kuin on, joka niin kuin, voi olla homoseksuaali, tai sitten se voi olla se, että toteaa, että mä en itse asiassa en olekaan muslimi. Ja sitten niin kuin, että tapahtuu se kaapista tulo. Ja sen jälkeen monilla sitten se seuraava aihe on se, että löydetään se seuraava yhteisö, mihin jollain tavalla integroidutaan. Että tämä kollega, mikä on tutkinut ex-muslimeja tällaisen mallin kautta, niin hän on esimerkiksi todennut tuon internetyhteisöjen merkityksen. Että moni sellainen, jotka on luopunut sitten niin kuin muslimiheimosta tietyssä mielessä, on sitten löytänyt internetistä ex-muslimia yhteisöistä tällaisia vastaavia yhteisöllisyyden kokemuksia. Tukiverkosta. Joo. Ja kiinnostavaa kyllä, mä oon kerran pidin yhden luennon, missä mä puhuin tästä mallista, niin sen jälkeen kun mä tämän luennon olin pitänyt, niin yksi opiskelija tuli kertomaan mulle, että tämä malli, mitä mä olin kuvannut, vastasi täysin hänen kokemuksiaan, mutta toiseen suuntaan. Sanoi, että tämä oli ollut malli, millä hän oli tullut uskon, käytynyt kristityksi itse asiassa, oli ollut vahvasti uskonnottomassa ympäristössä, ja sitten yhtäkkiä ruvennut kokemaan, että hänellä on uskonnollisia kaipuita, jotka hän on yrittänyt piilottaa, sitten oli kuitenkin niin kuin tullut kaapista ja kristittynä ja näin poispäin. Että tavallaan niin kuin, tämä heimosta toiseen siirtyminen, me kaivataan heimoja, se on ihan selvä juttu. Mutta on myös tilanteita, jossa jotenkin se heimo, mihin me ollaan kuuluttu, ei tunnu oikealta ja jostain muualta täytyy etsiä se toinen. Aika usein se voi olla kivulias prosessi. Sitähän se on. Ja etet ehdottomasti. Mä mietin silleen, mutta se päätös pitää tehdä. Mitä pidempään sä pysyt semmoisessa muuttumattomassa olotilassa, niin sitä enemmän sä vaan periaatteessa pysyt semmoisessa, miten sanoo, sitä vesistössä, missä ei ole tuulta. Niin. Sä vaan oot paikalla. Et muutos pitää tapahtua johonkin suuntaan, sanoisit sä, että se olisi terveellistä yksilön puolesta. Me ei nyt puhuta, että mihin se muutos vie, mutta ylipäätään se, että menee sen läpi, tiedostaa sen ja sitten on vähän silleen, että hei, nyt pitää löytää uusi harrastus. Niin, mutta tai ainakin niin, että se jollain tavalla se sisäinen ristiriita, että se ei helppoa elämää ole sekään, että jos jatkuvasti joutuu elämään semmoisen tietyllä tavalla kalvomaan sisäisen ristiriidan kanssa, että sisällä huomaa, että on sellainen tunne, että tämä, missä mä oon, tai tämä, mitä mä teen, ei tunnu oikealta ja kuitenkin on siinä, niin se on ristiriita. Se kalvaa jollain tavalla. Jonkunnäköinen ratkaisu siihen enemmän tai myöhemmin varmaan täytyy löytää. Puhutte tuossa noista vaiheteorioista ja siitä, että miten niin kuin tiettyjen teoreetikoiden, monien teoreetikoiden mukaan identiteetti on tällainen juttu, mikä pitää aina rakentaa aikaa jo uudelleen. Ja mä itse olen miettinyt sitä paljon ja just oikeastaan liittyen näihin, kun mä oon haastellut näitä nuoria, jotka on välillä saman keskustelun aikana puhuu, että on suomalaisia välillä ei, niin mä itse ajattelen enemmänkin niin, että identiteetti ei välttämättä ole mikään sellainen asia, mitä me rakennetaan sisällämme, mitä me kannataan paikasta toiseen mojen mukana, vaan se on ehkä enemmän jotain sellaista, mikä syntyy tilanteessa aina uudelleen. Että itse asiassa se identiteetti, mistä mä puhun nytten, niin se ei itse asiassa tässä tilanteessa, se ei ole mun omaisuutta, se ei ole mun identiteetti, vaan se on
jotain, mikä tapahtuu tässä meidän välissä, että me yhdessä rakennetaan se identiteetti, mitä mä tässä tuotan jollain tavalla. Ja tämä on ollut, että mä olen erilainen ihminen eri tilanteissa. Mä olen tässä hyvin erilainen ihminen, kun mä oon vaikka, sä oot kans kamppailuja harrastaja, niin kamppailusalilla esimerkiksi, se on erilainen ihminen kuin mitä mä oon mun perheen parissa. Hyvinkin kaukana saattaa olla nämä identiteetit toisestaan, mutta mitä no, mä... Perinteinen esimerkki on silleen, että vanhempien edessä ja kavereiden edessä ollaan vähän erilaisia. Puhutaan vähän eri asioista. Joo. Ja sitten mä tiedän, että tää on, monet ihmiset kipuilee tämän kanssa aika paljon. Se, että mä tiedän, että monilla ihmisillä on se ajatus, että täytyy löytää se niin kuin aito oikea itse, mikä on se niin kuin itse pohjimmiltaan aidosti oikeasti. Ja mä oon itse vähän ehkä tullut siihen tulokseen, että yhtäältä mä oon luopunut semmoista toivosta, että mä löytäisin sen, löytäisin itseni vielä joskus, mutta mä oon myös vähän luopunut siitä ajatuksesta, että meillä olisi semmoinen niin kuin yksi aito oikea itse, joka pitäisi jotenkin löytää. Että mä oon ehkä enemmän tullut siihen tulokseen, että jollain tavalla nämä niin kuin erinäköiset aika tilannekohtaiset minät on yhtä aitoja. Ne on kaikki tietyllä tavalla niin kuin eri puolia musta. Ne on aika erilaisia puolia, mutta ne on kaikki ihan yhtä aitoja puolia minusta. Ja mä oon niin kuin viime aikoina itse asiassa aika paljon jotenkin leikitellytkin sillä ajatuksella, että yrittänyt jotenkin tutustua näihin mun eri puoliin, antaa niille kaikille tilaa olla omia itseään, yrittää tutustua siihen, että minkälaisia tyyppejä ne on. Että okei, tämä mun kamppailujen puoli, minkälainen tyyppi se on. Ja tämä on mun perhe. Elää täysillä periaatteessa jokaisessa niin kuin versiossa itsestään. Joo. Ja ajatellaan, että et niillä... Mielestäni ihan terve tapa, mutta mitäköhän... Voiko... Niin, no mä mietin sitä, että siinä on se identiteetti, että sun joku identiteetti clashaa toisen kanssa. Että jos sun identiteetti on tosi fixated, jos on tosi niin kuin semmoinen, että hei, minä olen... No... Tämä on niin kuin paha sanoa mitään jostain tietystä identiteetistä, mutta sanotaan, että mä oon thai-nyrkkeilijä ja semmoinen, joka kuuntelee jotain tiettyä musiikkia ja tekee jotain tiettyä asiaa, tietyt asiat, ja mä en tee mitään tämän ulkopuolella. Tai mä oon tietynlainen muslimi, tai mä oon tietynlainen kristitty, tai mä oon tietynlainen juutalainen, ja mä en tee mitään muuta tämän ulkopuolella, että mä en pysty niin kuin tehdä. Ne hyväksyy muita asioita. Kaikki nämä muut asiat on vastaan mun identiteetti. Niin sehän on tosi vaikeeta silloin niin kuin edes tehdä mitään uusia asioita ja löytää itsestään mitään uusia asioita. Jos sulla on semmoinen tosi, ja sitten jos joku asia niin kuin murskaa sen sun käsityksen, niin sitten se voi olla tosi paha, että sille tulee semmoinen tosi tyhjä olo ja sitten just semmoinen kriisi, että hei, oliko tämä nyt tässä? Mutta sitten jos antaa sen niin kuin pitää sen joustavana ja antaa sen venyä ja katsoa, kuinka pitkälle se venyy ja miten se venyy eri tilanteessa, eri lämpötilassa, eri kosteuksissa, niin sitten sit löytää, että okei, tämä materiaali on mielenkiintoinen. Joo, siis siitähän on, ihmiset on tässä suhteessa varmaan erilaisia. Itse asiassa niin kuin, psykologit on tehnyt tutkimusta sellaista ominaisuudesta, mitä psykologista ominaisuudesta, mitä sanotaan, niin kuin, mä en oikein löytänyt kunnon käännöstä, se need for closure, siis joku sulkeuman tarve, sille, että niin kuin näkyy, että meillä jotkut ihmiset sietää paremmin ja toiset huonommin sitä, että asiat on epämääräisiä, että asiat ei olekaan selkeitä, että jotkut ihmiset tarttee paljon enemmän sitä, että maailma jakautuu selkeisiin laatikoihin ja asiat on selkeämpää, että on ykkösiä nolli. Joo, että maailma, ja tämä näkyy, että se on tavallaan näyttää olevan eräs tämmöinen niin kuin tietyllä tavalla temperamenttipiirteen tai luonteenpiirteen kaltainen piirre, missä suhteessa ihmiset vaihtelee, että missä määrin niillä on tuollaista tarvetta, missä määrin ei ole. Ja se, mikä näkyy esimerkiksi uskonnon tutkimuksessa, että tämä luonteenpiirre, tämä need for closure, korreloi vahvasti. Esimerkiksi sen kanssa, mitä uskontopsykologit usein kutsuu uskonnolliseksi fundamentalismiksi, mikä määritellään just niin, että on käsitys siitä, että on olemassa yksi uskonnollinen totuus, johon nähden kaikki muut vaihtoehtoiset tulkinnat on virheellisiä, vääriä ja kaiken lisäksi pahoja. Et tavallaan niin kuin tällainen ajatus siitä. Niin se, että ihmiset, jotka on taipuvaisia ajattelemaan uskonnosta näin, niin näyttää tutkimusten perusteella, että he on keskimäärin useimmin, niin heillä on myös iso tarve tälle niin kuin closure, siis selkeydelle, selkeille vastauksille. Et se palvelee tietyllä tavalla myös tuommoinen uskonnollisuus tiettyä tällaista henkilökohtaista psykologista tarvetta. Mä itse
mä koen, että mä oon aina ollut semmoinen ihminen, joka itse asiassa viihtyy aika hyvin semmoisessa niin kuin epämääräisten asioiden ja vastaamattomien kysymysten maailmassa ja enemmän tällainen niin kuin, joo, tutkijaluonne, joka mieluummin niin kuin ihmettelee maailmalla ympärille ja on ihan tyytyväinen siihen, että ei niitä niin kuin lopullisia ja selkeitä vastauksia löydy. Sen takia mun on ollut aika jotenkin helppo elää ton ajatuksen suhteen, että esimerkiksi minä olen monta ja minä olen prosessissa ja minä olen eri tilanteessa erilainen, mutta mä ymmärrän myös, että on varmasti ihmisiä, jolle sellainen ajatus, että voisi olla aika ahdistava, jolle voi olla tarvetta muodostaa semmoinen aika tarkkarajainen, aika selkeä käsitys omasta itsestään ja pitäytyä siinä. Mulle se on itselle kauhean vieras ajatus. Kun sä tutkit niin sanotusti vierasta uskontoa, siihen nähden, että se ei ole ehkä ollut semmoinen uskonto, missä sä oot niin kuin kasvanut itse. Miten sä niin kuin näet sen, että heittäydyt sä siihen ajatusmalliin tai katot sä sitä niin kuin ulkopuolisena vai teet sä jotain siitä niin kuin yhdistelmästä? Miten sun identiteetti toimii siinä? Mä oon itse asiassa mä oon pohdinut tosi paljon viime aikoina. Mä oltiin Turussa siellä yhdessä paneelikeskustelussa. Missä yksi kysymys oli tämä, että miten islam näkyy sinun elämässäsi. Niin. Ja mä jäin miettiä, että mun eka vastaus oli, että no mä tutkin sitä, mutta ei se silleen niin näy mun elämässä mitenkään. Mutta sitten mä rupesin miettimään sen keskustelun jälkeen tosi paljon sitä, että mikä mun suhde on islamiin itse asiassa. Ja mä oon nyt kirjoittanut sitä blogikirjoitusta, missä mä yritän tämän avata. Mutta kun mä just mietin, että islam on tietyllä tavalla mun tutkimuskohde, kun puhutaan tutkimuskohteesta, mulle tulee mieleen heti semmoinen labrassa jotain, katsotaan mikroskoopin läpi. Semmoisessa vakuumit. Joo, hanskat kädessä. Hanskat kädessä. Koronavirus on saanut meitä ajattelua. Joo, mutta se ei vastaa yhtään sitä, että miten mä koen islamia. Siis se, että miten mun mielestä aika paljon, niin kuin miten uskonto toimii, noin niin kuin psykologisesti, miten uskonnolliset perinteet saa merkityksen, on se, että uskonnollinen perinne kietoutuu osaksi omaa elämäntarinaa. Se, että uskon tavallaan ne abstraktit tarinat, abstraktit opetukset, abstraktit käytännöt, ne saa merkityksen sillä, että ne on ollut mukana omaa elämää jossain keskeisissä käänteissä. Esimerkiksi nyt kun mä teen tutkimusta Koraanista ja niistä Shia-nuorista, niin yksi mun nuorista kertoo, että hänen lempikatkelmansa Koraanissa on toi Aatul-kursi, siis lehmän suuran kais viides viides jae. Joo, Aatul-kursi, mitä sitä kutsutaan? Se on valtaistuimen jae. Mikä on tietysti myös hyvin keskeinen jae niin kuin islamilaisen historian kannalta. Joo. Ja niin kuin, että sitä näkee paljon kalligrafia-aiheena siellä sun täällä, ja se on tosi tärkeä. Mutta se ei ollut se syy, että miksi se oli tämä mun haasteltavan. Siitä on tosi paljon tarinoita, mytologiaa myös uskonnollisia niin kuin perinteitä ylipäätänsä. Joo. Ja joidenkin mukaan se tiivistää tietyllä tavalla semmoinen islamilaisen jumalakäsityksen, se tiivistyy siihen. Joo, se tiivistyy. Mutta ne ei oikeastaan ollut se syytä, miksi tämä mun haastateltava sanoi, että se on hänelle tärkeää. Hän puhui siitä, että hän on ollut hyvin pienenä sairastunut vakavasti ja oli viety sairaalaan. Hän oli joutunut odottamaan siellä niin kuin hoitoon pääsyä. Ja hänellä oli ollut kovat kivut. Ja siinä aikana niin kuin hän vanhempi oli laittanut hänen päälle käden ja lukenut Aatul-kursin. Ja kivut oli hälvennyt. Hän ei ollut tarvinnut enää sitä hoitoa. Ja sen jälkeen tämä haastattava kertoi, että hän pyrkii lukemaan Aatul-kursin joka päivä, koska hänelle tulee semmoinen olo, että se pitää hänet turvassa. Varilee. Joo. Ja et tavallaan se tarina, se katkelma, se jae on historiallisesti, se on niin kuin islamilaisessa perinteessä tosi merkityksellinen, mutta tälle ihmiselle se merkitys tuli siitä, että mitä se on ollut hänen elämässään mukana. Ja tämä on jotenkin se, että mitä musta tuntuu, että uskonto usein toimii. Että se toimii siten, että se on mukana elämään semmoisessa keskeisessä käänteessä, jolla niihin, niin kuin, niihin tarinoihin ja niihin oppeihin käytäntöihin tulee joku merkitys. Ja mä oon niin pitkään ollut tekemisissä islamin kanssa, että jotkut tämmöiset niin kuin islamilaiset vaikka tarinat, niin mulla on ehtinyt kietoutunut jo omaa elämäntarina yhteen. Mulla on muistoja, mitkä liittyy siihen. Joo. Yksi semmoinen esimerkki, mikä mulle aina heti aikana tulee mieleen, on siis toi, nyt kun on Shiojen kanssa ollut, niin tarina Husainista, mikä on keskeinen, tai Husainin marttyyrikuolema, mikä on siialaisen identiteetin kanssa tosi keskeinen. Kerrotaan, niin kuin, miten Husainin pieni saattue kärsi tappion taistelussa huomattavasti isompaa joukkoa kohtaan. Mutta siinä on yksi tietty elementti. Siinä kerrotaan siitä, miten
kun tämä Husain saatto oli eristetty joesta ja kärsi janoa, ja mukaan lukien toi Husainin pieni poika oli Ali al-Askari, mikä oli semmoista puolivuotias, niin kärsi kovaa janoa, ja jossain vaiheessa niin kun Husain vei hänet siinä niin kuin vihollisten luo, että edes vauva saisi vettä. Ja tässä vaiheessa kerrotaan tarinassa, että vauvan kurku läpi ammutaan nuoli. Ja mulla itsellä, kun mä ekan kerran kuulin tämän tarinan, mulla oli kotona aika samanikäinen poika. Jotenkin se ajatus, niin kuin, että lapsi, vauva kuolee isänsä käsivarsille. Tuolla ei niin kuin janoa kärsivä vauva, mille isä menee hakemaan juomaan ja kuolee siihen isän käsivarassa, on niin kauhea, että mä itkin, kun mä luin sen tarinan. Ja mä itkin tosi paljon. Ja se teki mun vaikutuksen edelleen. Joka kerta, kun mä kuulen sen tarinan, niin se laukaisee mus jotain. Tietynlaisen reaktion. Joo. Ja tää on ehkä se, että et ne tietyt, mä oon ollut niin pitkään islamin kanssa tekemisissä, että ne monet semmoiset niin kuin tarinat ja muut, niin ne ei ole enää semmoisia niin kuin, pelkästään sellaisia abstrakteja juttuja, mitä voi lukea kirjoista, vaan niihin liittyy henkilökohtaisia muistoja ihmisistä, kokemuksista, asioista, mitä on tapahtunut. Et silleen, kun mä mietin sitä, että miten mä vertaisin sitä, että minkälainen islam on mun niin kuin tutkimuskohteena, että se ei ole mitään sellaista, mitä katsotaan hanskat kädessä labrassa mikroskoopin läpi sterileissä olosuhteissa. Sä tykkäät niin kuin get your hands dirty. Joo, se on sitä, että mun ottaa koko elämyksen irti siitä. Joo, jos mun mutsi on biologi, niin mä ajattelin, että jos mä olisin biologi, niin mä en ole se mikrobiologi labrassa, vaan mä olisin se, joka kävelee siellä metsässä ja tuntee sen tuulen kasvoilla ja juuret jalkojen alla ja mulla jalkojen alla, niin että se on jotenkin enemmän. No, jos tuon, niin kuin sanoisin, että kiteytettynä, niin yksi sellainen mufti, jota mä seuraan, niin sanoi näin, what's life if not lived? Mikä elämä on, jos sitä ei niin kuin elää oikeasti, ota siitä irti. Niin tuossa tulee mieleen samalla tavalla, miten sä niin kuin, elät ton sun tutkimuksien kanssa, että sä elät niiden kautta. Joo. Mikä on mun mielestä ihan hyvä, kun iso osa sun ajasta menee siihen kuitenkin, että miksei ottaa siitä niin kuin koko nautinto irti niin sanotusti, että se on erilainen nautinto tietenkin. Joo, ja ehkä tässä näkyy se, että mä en myöskään itse, niin kuin, mistä mä puhuin tuon identiteetin suhteen, että mä en viihdy hirveän hyvin fiksatuissa identiteettikategorioissa. Mä usein huomaan, että kun mä huomaan, että mua ruvetaan lokeroimaan tiettyyn kategoriaan, niin mulla tulee hirveä hinku käyttäytyä täysin toisin. Ja sen takia oikeastaan niin kuin vaikka joku uskontojen tutkimus on mun mielestä kauhean kiehtovaa ja esimerkiksi sen takia, että mä koen, että mä löydän sieltä niin kuin kaikkialta tietyssä mielessä niin kuin tarttumapintoja ja tarttumakohtia. Et mulla on ystäviä eri uskontoperinteistä, joiden kaikkien kanssa mä oon joista asioista samaa mieltä ja joista asioista eri mieltä. Ja. Se on mun mielestä niin kuin se on oikein tapa toimia, koska jos sä olisit kaikkien kanssa samaa mieltä, niin sä et olisi mitään mieltä. Ja mun mielestä se, että vaikka me ollaan, niin kuin, monesti mä sanon, myös niin kuin, jotka, niin kuin, että käydään, mä tykkään käydä sellaisia keskusteluja, joissa käydään eri uskontojen lahkojen välisiä debaatteja ja filosofisia eroja, ja jossa niin kuin oikeasti niin kuin pohditaan, että miksi joku tietty asia on enemmän oikein kuin toinen asia, missä käydään niin kuin oikeasti silleen, että ei olla liian henkilökohtaisesti niin kuin, attached, sidottu siihen, vaan niin kuin annetaan asioiden taistella niin sanotusti. Annetaan asioiden taistella ja katsotaan, kumpi voittaa. Ja mä tykkään siitä ajatuksessa myös muissa asioissa, että okei, joku on sitä mieltä, että Android on parempi kuin iPhone, tai toistepäin, mä en nyt ota kantaa tässä, niin sit annetaan asioiden taistella, annetaan niiden appien taistella, ja katsotaan, mikä on oikeasti paras tapa tehdä asioita. Ja me voidaan niin kuin aina oppia toinen toisiltamme jotain, että aina, että jos vaan sitoo sen aina niin kuin sisälle ja fiksaa sen tietynlaisen identiteetin, niin ehkä on vaikeampi niin kuin sisäistää uusia asioita ja oppia. Ja se, mitä mulla on ainakin hahmottunut just tässä sen kautta, kun on tutkinut erinäköisiä identiteettikategorioita, ja niin kuin mä tuossa jo meidän keskustelun alkupuolella totesin, että nyt kun vaikka on siihen suomalaisuuden kategoriaan perehtynyt ja yrittänyt perata sitä, että mitä se suomalaisuus oikein on, niin mä en oikein edelleenkään tiedä. Niin musta tuntuu, että tämä itse asiassa sama ilmiö pätee aika monien semmoisten niin kuin
tällaisten identiteettien kanssa, mitä me heitellään ilmaan niin kovin puolihuolimattomasti, että aika harvoin joku yksittäinen labeli, olipa se sitten suomalainen tai muslimi tai mikä tahansa, se aika harvoin kertoo ihmisestä kovin paljon. Ja mun kokemus ainakin on se, että yleensä kuitenkin ihmisiä kaikkiin näihin labeleihin, labeleistä riippumatta, niin ihmisiä yhdistää paljon useammat asiat kuin he erottaa, mutta monesti tämä, että kun me fiksaudutaan liikaa tämmöisiin tiettyihin sanoihin, tiettyihin nimilappuihin, tiettyihin identiteettikategorioihin, niin se peittää ne kaiken muun alleen. Se, kun me nähdään toinen ennen kaikkea se yhden identiteettikategorian kautta ensimmäisenä niin kuin muslimina eikä minä muuna, niin silloin helposti jää näkemättä kaikki ne muut asiat, mitä se ihminen edustaa sen yhden asian lisäksi. Tai ylipäätään se, että se on ihminen, jos niin. Me katsotaan sen kautta, että vauva kuolee, on tosi surullinen asia. Mutta jos mä oon silleen, se on tämä vauva, toi vauva, tai noiden vauva, tai näiden vauva, niin sit me muodostetaan niinku tommosia epäolennaisia asioita. Et se, että ylipäätänsä vauva kuoli, se pitäisi olla jo surullinen asia. Lähtökohtaisesti. Kyllä. Sitten niinku, noin muut on niinku toissijaisia asioita. Kyllä. Ja silloin, kun me päästään siihen tasolle, että me voidaan nähdä toinen ihmisenä, ja sit istua, ja niin kuin käydä keskustelua, niin sitten ehkä me päästään eteenpäin. Ja niin, toi on hyvä. Mun mielestä toi sun tapa tutkia sun omaa identiteettiä on ehkä semmoinen tapa, mitä mä voisin itse kanssa kokeilla ja ehkä suosittelisin muillekin. Okay. Että sen jälkeen on kokeilla sitä. Mutta sitten on ehkä joitain identiteettejä, mitä pystyy niinku fiksaamaan itselleen, että sulla on kuitenkin karateista niinku musta vyö. Niin se on kuitenkin semmoinen, että sä et ota kuitenkaan, se on aika fixated silleen siinä mielessä, että jos joku on koodari, niin se pystyy, niinku, se on tietty kategoria, minkä se on ottanut itselleen tekemällä sitä. Fudispelaaja pelaa fudista, niin se on fudispelaaja. Se on luonut sen oman identiteetin. Niin mä itse koen, että se on ehkä semmoinen asia, että jos kärsii todella pahasta identiteettikriisistä, niin ehkä alkaa vaan tekemään ja kokeilemaan erilaisia asioita ja sitten katsoa, että mikä tuntuu kivalta. Ja sitten ehkä jos tykkää siitä, niin tekee sitä enemmän, niin saa jonkunlaisen identiteetin siitä. Joo. Ja mun mielestä mun kokemus ainakin usein on ollut, että mitä syvemmällä melkein asiassa kuin asiassa on, niin sitä enemmän siitä saa irti myöskin. Pääsee eri ulottuvuuksiin. Niin kyllä. Asioilla on aina leveleitä. Kyllä, joo. Mut onko tässä lopussa enää mitään, mitä sä haluat sanoa, ennen kuin me pistetään tämän päivän podcasti kasaan? Mä olen aika tyhjä tässä vaiheessa. Yes, meillä on lähtenyt kuvamateriaalia, pyydän anteeksi jengiltä. Ehkä joku päivä mulla on paremmat kalusteet, niin saadaan vähän parempaa matskua. Mutta tärkeintä ei ole kuvamateriaali, vaan se, mitä kuulee ja mitä ottaa tästä mukaan. Yes. Mä haluan kiittää sua. Mä kättelisin sua, jos ei olisi tätä koronavirushommaa. Mä olen hullu niin kuin paranoidissa näistä asioissa, mutta kato, koronavirus estää mua niin kuin harjoittamasta uskontoa, koska mun uskonnossa pitää kätellä ihmisiä, se on niin kuin osa. Sä tiedät, niin kuin islamilaisessa kulttuurissa meillä on niin kuin paljon hätisee, että pitää kätellä, että se on hyvä teko. Mutta ei voi mitään, korona voitti, joo. Korona vs. islam, yksi. Tähän on hyvä lopettaa. Yes. Kiitos Teemulle, että tulit tapaamaan ja nauhoittamaan tätä podcast-jaksoa, vaikka koronavirus on liikkeellä. Toivottavasti tämä homma etenee johonkin suuntaan. Ja me tullaan tekemään Teemun kanssa lisää jaksoja tulevaisuudessakin, varmaan liittyen uskontoihin, mutta varmasti muistakin aiheista. Kiitos ja nähdään ensi kerralla.